Seuraavana uunista ulos tulee Mikko Ilonen ja Suomen kaikkiaan golfari ja nykyinen golfkenttien suunnittelija. Mutta kyllä me lähdetään varmaan Pekka alkuun tuosta, että miten kaikki sai alkuunsa, eikö niin kuin golfuran kannalta alkuunsa? Joo, ehdottomasti käydään se urapolku läpi ja mennään vähän siihen, että minkälainen, oliko jo pikkupoikana unelmat golfista ja kuinka määrätietoisesti hän on sinne huipulle päässyt. Että hän on kuitenkin yksi Suomen menestyneimmistä golfareista ja ihan mieletön ura, upeita pokaaleja, upeita palkintosijoja siinä matkalla ollut. Ehkä sitten mua kiinnostaa kaikkein eniten se painetila. Että jos ajattelee golfia lajina, niin sähän otat niin kuin joka viikko turpaa. Että sinne kerääntyy maailman parhaat pelaajat ja vain muutama voi päästä sinne podiumille ja kaikki muut ottaa niin kuin turpaan sen viikon aikana. Että mitä hän käsittelee sitä painetta silloin, kun hän on parhaimmillaan, silloin, kun hän on voitossakin, ja miten erityisesti hän käsittelee sitä painetta silloin, kun hän on huonoimmillaan. Joo, mielenkiintoisia pointteja ja kyllä mä haluan lähteä kyselemään myös sitä, kun se aika paljon sen kädinkaan menee siellä suunnittelee, niin mitä ne puhuu, mitä dataa ne käyttää, mikä se vihkonen, mikä niillä on mukana, mitä kaikkea, siellä onko siellä vitsejä vai onko siellä oikein niin kuin dataakin ja tietenkin sitten se uralla on tullut niitä heikkoja hetkiä, niin miten sieltä pääsee nouseen, että mikä se prosessi on, että tullaan takaisin huipulle, kun niitä kumminkin aika monelle golfarille varmaan ura-aikana tulee pikkutiputuksia. Ai, kutkuttavia aiheita on luvassa ja kun mä oon vähän katsonut tätä sun swingiä, niin kyllähän meidän on pakko ottaa muutama tipsi myös siihen Iloselta. Ehkä me jätetään nyt mun golf-swingin pois tästä. Ja tervetuloa jälleen Tiedon jäljille podcastin pariin, jossa vieraana on yksi Suomen kaikkien oikein menestyneimmistä golf-ammattilaista Mikko Ilonen. Tervetuloa Mikko. Kiitos oikein paljon. Hauska olla vieraana. Hienoa, että pääsit tulee. Lähdetään ihan ensimmäinen totta kai alkuun ja miten golfin pelaaminen ja kiinnostus sun lapsena tuohon golfiin alkoi? No se tuli ihan suoraan isoveljeni Samin kautta. 5 vuotta vanhempana oli jo päässyt kokeilemaan omien kavereiden kanssa golfia ja isoveljen kautta sitten tai hänen raahaamana, pakottamana menin kentälle ja innostuin siitä aika nopeastikin, että se oli sellainen sopiva laji itselleen. Siihen aikaan kesäisin niin tuli skeitattua paljon esimerkiksi ja sitten jostain syystä se porukka alkoi aika nopeasti eksymään silloin nuorena se skede-porukka ja sitten golfi tuli siinä niin kuin rinnalle aika hyvää aikaa. Mä olin jotain 10 vanha, kun mä menin kentälle. Niin se oli sellainen, niin kuin, siinä oli mahdollisuuksiakin eksyä, sanotaan näin, että nuorena kuitenkin tehtiin kaiken näköisiä kolttosia, niin golf tuli, en mä tiedä voiko sitä sanoa pelastajaksi, mutta ehkä kuka tietää. Ainakin valintoja tuli tehtyä ja tuli harrastettua sitä ja nopeasti jäin lajiin kiinni. Oli leveät housut ja lippis väärinpäin ja huppari päällä ja ollia lähtien. Joo, kyllä. Leveä tussi taskussa vielä. Leveät housut tuli sitten golfkentällekin. Kyllä mä muistan, että niistä tuli vähän sanomista jopa omalta äitiltä, että pitäisikö niitä vähän nykästä ylemmäs. Mutta se golf vei mennessä sillä lailla, että mä hyvin nopeasti huomasin, että se voisi olla sellainen laji. Mä olin kaikessa aika sellainen keskinkertainen, että hyvin pärjäsin niin kuin yleisesti liikunnassa, mutta en ollut missään hyvä. Enkä mä ikinä kokenut, että mä olisin ollut golfissakaan hyvä, vaan mä saatan olla niin kuin ainakin ympäröiviä ihmisiä sitten parempi, mutta mä en itse kokenut sillä lailla, että mä olisin ollut siinä millään lailla etevä. Tuossa itsekin skeitan nuorena, niin mietin sitä kulttuuria, golfkulttuuri, etiketit ja skeittimaailma sitten vielä Lahden seudulla, niin siinä saattoi olla, että sä et ehkä taitanut kaikille skeittikaverille kertoa, että mitä sä aloit harrastaa, tai ainakaan samoilla kuteilla, että sitten skeittauksia. No, en mä muista sitä, että sitä tuli kauheasti pohdittua, että kuuluuko mä nyt tällaisena tonnena tai vastavuoroisesti toiseen suuntaan, että en mä nähnyt sellaisia rajoja siinä ja itse kun ei ajatellut, että siinä olisi ollut mitään väärää, niin mä luulen, että se on ollut niin kuin hyvä miksaus ja sitten siinä niin kuin golfista tuli se oma laji, niin se, että sä olit sitten nuorena lapsena, olit ollut tällaisen
liikkuvan kapistuksen päällä jonkun verran, niin siitä oli myös sitten siihen lajiin hyötyä. Mä osasin niin kuin seisoa tasapainoisesti, ainakin niin kuin mikä oli sitten sujuva omalle kropalle, niin mä uskon, että siitä on ollut hyötyä. Ja tuossa on vähän kaksi semmoista lajia, jossa ei ole oikeastaan niin kuin vastustajaa. Kun puhutaan urheilusta, niin siinä on aika usein sitten on joku, puhutaan tennis, kössi, jääkiekko, jalkapallo, koripallo. Se aina kaikki suhteessa siihen vastustajaan ja mitä ne tekee. Ja sulla on kaksi lajia, missä sä itseäsi vastaan. Juuri näin. Nyt sä sä löysit sen pointin, Ari, tuosta noin, koska golf on niin kuin nimenomaan ollut mulle sitä itsensä haastamista ihan niin kuin siitä lähtöpisteestä asti, että huomasi, että okei, nyt mä saan sen pallon lentämään 20 metriä. 3 päivän päästä se lensi jo 40 metriä. Tietenkin sitten siitä, kun mennään eteenpäin, niin ne erot niin kuin vaan pienenee ja sitten kun tullaan sille kilpatasolle, niin ne erot on niin kuin ihan minimaalisia. Mutta se on ollut niin kuin se, mitä sanoitkin, niin yhtäläisyys sitten esimerkiksi sen skeittauksen kanssa, että siinä se on niin kuin uuden oppimista koko ajan ja haastamista siitä, että pystyykö tänään tekemään toi ja ehkä ensi viikolla yrittää oppia jotain uutta, niin näin se menee. Siinä pitää aika kärsivällinen olla, koska joskus tuossa golfia käynyt lyömässä, niin toistoja pitää toiston perään. Se voi nuorelle, joka on vähän vilkasta ja on kaiken näköisiä kaverit tekee muuta, niin sä oot aika yksin koko ajan kumminkin tekemässä. Niin minkälaisilla toistoilla sä silloin nuorena lähdit? Lähdikö sä niin kuin vähän pelailemaan vai lähdikö sä heti sillä tavalla, että haluan tästä, että mä oon parempi ja rupesin toistoja tekemään? Mä lähdin todellakin sieltä toistojen kautta, koska se sopi mulle. Mä olin jostain syystä vähän sellainen, ehkä hiljainen on oikea sana. En syrjään vetäytyvä, mutta vähän hiljaisempi niin kuin siihen aikaan, kun on alkanut pelaa golfia. Se oli täydellinen laji, että siinä pystyy niin kuin, tiedäksä, ottaa sen pallon siihen nenä eteen ja katsoa sinne alas ja nenä kohti palloa. Ja sun ei tarvinnut vilkuilla niin kuin ympärillesi muuta kuin sitten, että mihin sä yrität lyödä sen pallon. Niin se sopi täydellisesti siihen aikaan mulle. Mä nautin siitä, että mä pystyn niin kuin laittaa kasan palloja siihen nenä eteen ja yksi kerrallaan yrittää niitä, niin kuin, mitä sitten yrittikin sillä hetkellä, ehkä osuu paremmin palloon koko ajan. Niin se oli sellaista sopivaa itsensä haastamista. Ja se on sellainen tapahtuma, mistä esimerkiksi tänä päivänäkin nauttisi, että mä saisin 500 palloa mun nenä eteen ja mulla olisi hyvä nurtsi siinä edessä. Ja mun ei tarvitsisi puhua kenellekään mitään, mun ei tarvitsisi selittää kenellekään mitään, että mitä mä oon tekemässä, vaan mä vaan lyön palloja. Se olisi sellainen niin kuin jopa, jos se olisi silloin sellainen sopiva harraste tehdä, niin nyt se olisi ehkä vieläkin parempi itselle. Niin kuin sellainen hiljentyminen ja sellainen meditatiivinen hetki. Tuo oli mielenkiintoinen näkökulma. Kun sä lyöt 500 palloa, niin sä voit vaan lätkiä niitä. Tunnistitko sä heti sellaista niin kuin ajatusta, että sä coachaat itteesi eteenpäin? Asetitko sä itsellesi heti jotain tavoitteita siihen, että miten sun täytyy niitä lyödä? Että se ei varmaan ollut pelkkään meditatiivista tekemistä. Ei todellakaan joo. Ja 10-vuotias niin ei pystykään ajattelemaan sellaisia asioita, mutta mä lähdin ehkä enemmän myöskin sen kautta, että mitä se peli vaatii. Eli sitten mä myös tein paljon toistoja siellä kentällä. Ei se ollut pelkästään sitä pallojen lyömistä, mutta mua kiinnosti se, että jos mulla oli 9 reikää, että miten mä sain kuljetettua sen pallon mahdollisimman vähillä lyönneillä sen kentän läpi. Ja sitä alkoi niin kuin toistamaan myös. Se ei ollut pelkästään pallon lyömistä, mutta myös reikien pelaamista. Ja sitten niitä tuli. Mä en ollut ikinä, enkä ole tänä päivänäkään ole niin kuin kovinkaan mekaniikasta niin kuin sillä lailla kiinnostunut. Jossain vaiheessa tietenkin joitain lainalaisuuksia piti niin kuin ymmärtää, että sä osasit lyödä ja pystyit lyömään jotain tiettyjä lyöntejä, mutta itselle se on tullut toistojen kautta, kantapään kautta opittuja juttuja. Kentällä tulee tilanteita eteen, sä pystyt lyömään jonkun erilaisen kierteen siellä, mutta jos sut laitetaan tasaiselle pellolle niin kuin lyömään sitä lyöntiä, niin sä et saa sitä aikaiseksi. Se ei vaan niin kuin lähde. Mutta se, että sä reagoit siihen, mitä näkyy edessä siinä pelitilanteessa, se on vähän sama kuin Ari on pelannut jääkiekkoa, niin siellä tulee tilanteita eteen sillä lailla, että sä reagoit siihen vastustajan, reagoit siihen syöttöön tai jotain, niin
niin mulla on ollut sellainen samanlainen efekti siellä golfkentällä. Eli mä oon siellä pystynyt tekemään enemmän kuin siinä paikallaan lyömisessä jossain harjoitustilanteessa. Ja se on ollut oikeastaan läpi uran ihan sama juttu. Tuo oli mielenkiintoinen näkökulma, kun meillä oli vieraana Ville Peino eli Ville Leino, ja me käytiin vähän Buffalon, Detroitin, Philadelphian aikaa läpi, ja kysyttiin häneltä just siitä menestymisestä, että miksi hän menestyi, miksi hän pääsi finaaleihin ja otti sen paikan ykköskentässä huippujoukkueissa, niin hän kertoi sitä tosi paljon, että hän ei ehkä treeneissä olisi saanut aikaiseksi sitä harhautusta tai pelin alkuvaiheessa se hieno kikka olisi mennyt läpi, just näin. Mutta siinä pelin loppuhetkillä hän halusi ratkaista ne pelit. Joo. Siellä tuli se extra maili siihen, että se hieno juttu menee läpi, niin tosiaan sama. Monessa jutussa on se, että niinku sellaiset oikeat johtajat ja niinku varmaan tietyllä lailla niinku isommat menestyjät on sellaisia, ketkä haluaa ottaa sen vastuun. On se sitten urheilussa, että antakaa mulle, meillä on 6 sekkaa aikaa, antakaa mulle se. Niin kuin antakaa se pallo mulle. Tai ei pelkää sitä, että mikä se lopputulema on. Niitähän sitten nämä niin kuin tällaiset persoonat sitten, niin nehän voittaa ja nehän häviää niitä pelejä. Jos puhutaan vaikka joukkueurheilusta, sitä tapahtuu paljon. Joo, ja muistan yhdessä joukkueessa kyllä semmoinen, kun loppuminuutilla yritettiin puolustaa maalia, niin siellä toisella luistimilla hankas omia luistimenauhoja poikki. Tätä ei tarvitse mennä jäälle enää. Että on niitä, löytyy etenkin eri kategoriasta loppuhetken pelaajia. Mutta eikö sä ollut enemmän niitä, jotka halusi olla? Joo, kyllä. Halusin pilata jonkun mestaruuden ratkaisejakin. Kaikkien muiden pelin halusin pilata. Tollas tämä en olekaan kuullut. Tuolla selvästi tulee se menestyksen nälkä, se halu olla parhaimmillaan siellä kentällä. Milloin sulle alkoi tulla ne unelmat siitä, että hei, tästä voisi tulla ura ja sä voisit menestyä tämän parissa? Ne unelmat alkoi syntyä varmaan jo ihan parin vuoden harrastamisen jälkeen. Mä olin ilmoittanut jossain valmentajien koulutustilaisuudessa Vierumäellä, olin jo ihan pienenä. Itse muistan hämärästi, mutta jos mä sanoin, että mä oon ollut 12-13 siinä vaiheessa, kun mä oon siellä ihan pokkana ilmoittanut, että tulen voittamaan major-kilpailun jonain päivänä. Ja se ei niinku, se aiheutti jonkunnäköistä hämmennystä siellä niin kuin valmentajan joukossa. Mutta itselle se oli niin kuin jotenkin ihan normaali asia sanoa. Ja se oli oikeastaan, siis se on nimenomaan unelma. Ja se on ollut sellainen, mikä on sitten kantanut eteenpäin. Ja ehkä myös määritellyt sitten ammattilaisena varsinkin niin kuin sitä, niin kuin sen tekemisen tasoa, minkälaista se arki on ollut. Niin se on ollut yksi varmaan olennaisimmista asioista silloin niin kuin ihan nuorena poikana, että sitten on useimmat valinnat, mitä on tehnyt, on se sitten ollut amatöörinä tai ammattilaisena, niin ne on ollut jo jotakuinkin oikeaan suuntaan. Tietenkin on tullut tehtyä tosi huonojakin ratkaisuja, mutta niin kuin kuuluukin, niin muuten ei olisi oppinut. Eikä se ihan suomalaista ole. Suomalainen ei ilmoita tuommoisia omia tavoitteita. Niin, ei varmaan. Ja joo, se on aika varovaista, että jos joku menee huutelemaan tuolla toreilla, että minä olen maailmanmestari. Ja sitten katsotaan, että ethän sinä ole, mutta ei kun anteeksi, musta tulee. Kyllä se, että jos sä itsellesi pystyt luomaan jonkunnäköisen, voi sanoa vaikka illuusioksi, mutta se, että sä toistat jotain samaa, että yrität saada pään sisään istutettua jotain, jos sä sitä toistat joka päivä, niin kyllä se perhana vaan tulee tapahtuu joku päivä. Että jos sä itse uskot siihen, mutta jos sä tietenkin niin kuin ulkopuolelta tulee mölinää, mutta ei sillä ole mitään merkitystä. Koska sä oot sitä toistanut niin kauan itsellesi, niin sä uskot siihen enemmän kuin kukaan muu. Joo, ja toi oli kiinnostavaa, kun sanoit siitä mekaniikasta, kun nykyään golfissa katsoo Bryson DeChambeauta ja muut, kun ne on pelkkää mekaniikkaa niin ja ottaa sitä dataa, että miten mun lyönti, mutta sä lähit sitä niin kuin peliä päin vähän eri lailla. Joo, mä oon nimenomaan oppinut sen pelin pelaamalla. Ja mä kun katson nykyajan golfia ja miksi ei sitten ole niin ollut aikaisemminkin, niin
paljon on pelaajia sellaisia, suurin osa on sellaisia, ketkä on oppinut sen niin kuin paikallaan seisomalla erilaisia asentoja kropalla ja mailalla opettelemalla, oppinut niin kuin siihen peliin. Et ihan toisinpäin, että mulle se peli on kertonut enemmänkin sitä, että mitä mun kuuluisi sitten niin kuin parantaa, kun taas se, että aasialaiset on esimerkiksi hyvä esimerkki siitä, ne on tehnyt sitä jo niin kuin useamman vuosikymmenen, että siellä on koko suku on seisomassa kädet puuskassa rangeille, katsoo kun nuori lyö palloja ja sitä tehdään sitten 10 tuntia ja sitten mennään tekemään jotain muuta ohjeista siihen, kun taas sitten mä oon oppinut sen nimenomaan siellä, että mä oon pelannut mieluummin vaikka 2 kierrosta golfia ja sitten siellä on oppinut asioita. Että ei musta ole ikinä saanut sellaista oppikirjamaista niin kuin golfin pelaajaa. Aika erikoisen näköistä liikettä ja joskus parhaimmillaan se on ollut ihan sujuvaa, mutta silloinkin kun on ollut enemmän niitä vaikeampia hetkiä, niin siltikin on jotenkin pystynyt niin kuin selviytyä ihan sillä, että ymmärtää siitä pelistä varmaan vähän enemmän kuin joku toinen. Upeasti kuvattu toi ja palataan vähän myöhemmin, kun jutellaan paineensiedosta ja muista tuohon, että miten se peli on opettanut sua ja miten sieltä ne vahvuudet on tullut, pystyn kuvittelemaan. Meidän Tiedon jäljellä podcastin luonteen omaisesti, niin mä oon Arskan kanssa paiskottu vähän taustatöitä ja tuo sivulla näkyy huoneen taulua ja vähän ajatuksia tänään, että mitä me halutaan susta selvittää. Ja tuolla jos otetaan kiinni tuohon uran huippusaavutuksiin, niitä on paljon. Siellä brittien amatöörimestaruutta, 5 Euroopan tuurin voittoa, paljon muita upeita hetkiä, niin jos sä ajattelet niin kuin uraa taaksepäin nyt, kun se on paketissa, niin mitkä siellä on semmoisia saavutuksia, joita sä pidät kaikkein merkityksellisimpinä, joita sä kannat niin kuin mukanas? Joo, se on kyllä aika vaikea laittaa niitä niin kuin minkäännäköiseen järjestykseen. Sitten on niin kuin kysytty varmaan 8 miljoonaa kertaa ja aina tuntuu, että jollain lailla antaa erilaisen vastauksen, mutta mun on ehkä pakko niin kuin sillä lailla aina palata kuitenkin siihen British Amateurin voittoon ihan sillä, että se mahdollisti paljon sitten niin kuin tulevien vuosien sitä ammattilaisuutta. Eli 2000 voitin Liverpoolin Hoylakessa Amateur Openin ja siitä noin vuosi eteenpäin niin mä olin ammattilainen. Ja se mahdollisti paljon, koska mä olin sitten saanut kansainvälistä nimeä ja sain kutsuja kilpailuihin ja oikeastaan jäi pari sellaista välivaihetta kokonaan pois, että mä en pelannut alempia toureja juurikaan ollenkaan, vaan pääsin sitten niin kuin Euroopan päätasolle sitten suoraan. Ja se on sellainen tien tasoittaja ollut se amatöörivoitto ilman muuta. No kuinka poikkeuksellinen tuommoinen on, että hirveästi kuluta aikaa missään Pohjoismaiden tuureilla, Challenge-tuurilla, vaan aika nopeita sitten suoraan kumminkin eteelle? Kyllä niitä on, ja esimerkkejä löytyy Amerikasta vielä enemmän, koska ne varsinkin tänä päivänä tuntuu, että ne nuoret pelaajat on niin kuin, valmiimpia kuin joskus aiemmin on ollut. Eli sellainen yleinen taso ihan nuorissakin on noussut niin korkealle jo, että ne pärjää ammattilaisten keskuudessa. Joskus silloin, kun mä oon ollut nuori, niin ääneen puhuttiin sellaista, että ei golfarina voi olla valmis, jos se ei ole vähintäänkin niin kuin 34 vuotta ikää ja pelannut X määrä vuosia ja näin, niin tänä päivänä se rima on heitetty kokonaan pois. Ja mä en ole ikinä uskonutkaan siihen, että pitää olla valmis johonkin. Sehän vaan tupsahat siihen ja sitten se menee tai ei mene. Mutta nuoria pelaajia tulee kyllä sellaisia, että ne pystyy pärjäämään saman tien. Ei ole mitään esteitä sille. Ja se Jenkkien, se noi high school ja collegeit ja siellä alkaa olla aika kova taso niillä pelaajilla ja sieltä tulee kyllä koko ajan niin kuin. Se on laji kuin laji, se college-systeemi on sellainen, että sieltä tulee kyllä ne niin kuin parhaimmat läpi. Tietenkin sinne jää vielä
paljon sellaisia, ketkä ei pääse sen niin kuin ihan nuorena vielä niin kuin puskea sieltä massasta läpi. Saattaa sitten jäädä sellaisia nukkuvia sinne, mitkä tulee sitten 5-10 vuoden päästä sieltä. Varsinkin golf on sellainen laji, missä voi vielä niin kuin myöhemmälle iällä tulla, sanotaan 30-vuotiaana, niin joku tuleekin yhtäkkiä parin välistepin kautta PGA-tourille pelaamaan. Kysyisin tuosta oikeastaan se eka voitto, jonka nostit tuosta merkittävä, toi brittien amatöörimestaruus 2000, niin muistatko niitä hetkiä siinä? Olitko johdossa? Miten se ensimmäisen voiton ottaminen? Mä oon oppinut aika monessa lajissa se, sulla on ollut kova unelma, sä oot uskonut siihen, sä oot pumpannut tietyllä tavalla omia renkaita matkalla sinne, mutta jäikö sulla muistikuvia siitä, että minkälainen paine siinä oli päällä siinä loppuvaiheessa, että oliko se helposti otettava vai jouduiko se taistelemaan kovasti mieles kanssa? Muistaakseni en joutunut painimaan mieleni kanssa juuri ollenkaan. Sillä kisaviikolla tapahtui ensimmäistä kertaa sellainen, että mä olin jotenkin tupsahtanut parhaaseen mahdolliseen vireeseen tai kuntoon, miksi sitä ikinä haluaa sanoakaan, mitä mä olin ikinä kokenut aikaisemmin. Ja ehkä vaikein hetki mulle, mä muistan sen kisaviikon aikana, oli se, että kun mä halusin mennä lyömään, vaikka mä olin pelannut 2 peliä sinä päivänä, eli reikäpelinä kun pelattiin niitä loppupelejä, niin mä halusin mennä vielä vähän harjoittelemaan, kun se tuntui niin hyvältä se lyöminen, että mä vaan menen lyömään palloa ilman mitään tarkoitusta. Niin mulle tuli Hoileikin tällainen vanha jäsen tuli katsomaan kädet puuskassa sinne niin kuin 10 metrin päähän sinne taakkepalloon. Se seisoi vaan siellä, eikä sillä ole mitään merkitystä. Mä löin kassillisen pallon ja löin toisen kassillisen pallon. Sitten se tuli sanomaan sen pienen session jälkeen, sanoi, että kyllä mä ihmettelen, että jos et sä voita tätä kilpailua. Niin se oli se, niin kuin, mä en ollut edes ajatellut sen niin kuin kilpailun voittamista ennen kuin sitten hän sanoi sen ääneen. Se tuli sillä lailla niin kuin ihan puskista, mutta kyllä mä niin kuin vähän jyvällä olin siinä, että mä tunsin, että nyt on mahdollisuus tapahtua jotain erikoista omalla uralla. Mutta se meni sitten omilla rullilla siitä loppuun. Mä niin kuin käytännössä johdin kaikkia pelejä koko ajan ja se tuli sitten niin kuin suhteellisen helposti loppupelissä. Muistatko yhtään ketä nimiä, ketä on ammattilaiseksi sieltä siirtynyt sun kanssa, niin minkälaisia nimiä siellä oli silloin kisassa? Joo, siinä on se samassa kisassa on ollut paljon, mutta sitten mitä tuli niin kuin omia pelejä vastaan siinä, niin siinä oli muutama kaveri, ketkä oli sitten tourilla, mitkä on sitten samaa ikäluokkaa, niin on myös lopettanut, mutta ne on lopettanut eri ehdoilla, eli heidän pelitaso ei niin kuin riittänyt sitten niin kuin myöhemmällä iällä. Ja siellä pelattiin tourilla sitten samaan aikaan etelä-afrikkalaisen Martin Maritsin kanssa ja myös britti Zane Scotlandin kanssa nuorena. Ja molemmat on lajin parissa, mutta niin kuin golf tarjoaa niin kuin aika paljon mahdollisuuksia. Mutta kyllä siellä niin kuin hyviä nimiä tietenkin kilpailussa on ollut mukana. Tietenkin nuorena, kun hyppää tuohon eikä mitään leviä saavutuksia oikein saanut, niin tuonne hattukourassa sponsoreita kyselee, että saadaan lentolippuja, saadaan vähän hotellirahaa, niin minkälainen puusse tuotetaan sillä, että pystyy eri lailla meidän neuvottelupöytään sai tukijoita mukaan, vai oliko silloin jo lähtenyt tukijoita mukaan, kun on aika tärkeää tuossa golfissa kumminkin? Joo, se ei ollut niinku yhtään mielessä siinä vaiheessa, eikä ollut niinku vielä seuraavaan vuoteen. 2001 mä siirryin sitten ammattilaiseksi ja siinä se tuli niinku tavallaan konkreettiseksi se, että okei, että mulla ei olekaan enää sitä niin kuin liiton tukea tai seuran tukea ja sitten ei ollut mahdollisuutta mennä niin vanhempien pussille tai muuta. Että mä olin tavallaan vähän omillaan, niin siinä vaiheessa se tuli, mutta mä olin tehnyt tällaisen managerisopimuksen muutama kuukautta aikaisemmin ennen kuin mä siirryin sitä ammattilaiseksi ja meillä oli sitten tällainen hiljainen sopimus sen se ensimmäisen managerini kanssa, että hän maksaa mun viulut, että kunhan sä vaan pelaat. Eli meillä ei ollut mitään painetta niin kuin etsiä mitään yhteistyökumppania tai hakea 10 tonnia tuolta tai 5 tonnia tuolta. Et me ei lähdetty ollenkaan sille tielle. Mutta mulla kävi silloin alussa heti silleen, että kun mä siirryin
jos sanotaan, että mä myöhään keväällä 2001 siirryin ammattilaiseksi, niin mä pärjäsin kunnolla ensimmäisen kerran heinäkuussa Open Championshipissa, missä mä sain niin kuin hyvän sellaisen lähtöpotin. Mä sain ehkä satkun euroissa ja sillä oikeastaan selätettiin se, että ei tarvitse lähteä hakemaan 5 tuolta, 10 tuolta. Eli se ei ollut silloin alussa mielessä, eikä se ole oikeastaan ollut koko uran aikana niin kuin minkäännäköinen. Niin kuin, mä ymmärrän, että se saattaa olla aika kivikkoinen tie, jos ei tule niin kuin onnistumisia, mutta mä kyllä niin kuin jollain lailla tunnistin sen, että se raha ja se tuki, mitä itse tarvii, niin se on siellä kentällä. Että sieltä se pitää niin kuin itse käydä ottamassa ja ansaitsemassa, kuin se, että luottaa siihen, että mulla on kumppaneita. Totta kai mulla oli niin kuin kumppaneita siinä niin kuin matkan varrella ja myös muita tulonlähteitä kuin se pelkkä peli, mutta ne tuli sen pelin kautta, eikä sillä lailla, että mulla olisi ollut kumppani eka ja sitten lähdetään pelaamaan. Sä oot ollut kyllä, kun katsoo sun uraa niin hyvin epätyypillinen, että sä oot ollut tosi uskollinen sponsoreille, että sulla on ollut muutama todella tärkeä, jotka on kulkenut todella pitkän matkan. Minkälainen merkitys sulla oli siihen? Ne on ollut, joo, ja muutenkin tyyppejä, ketä on ollut oman uran varrella siinä ympärillä, niin kaikki on ollut pitkäaikaisia. Eli se lähtee niin kuin valmentajasta, cadista ja on se sitten niin kuin näitä muita kumppaneita. Vaimonkin kanssa ollaan oltu aika kauan ja siis niin kuin näin. Mulla on samoja kavereita, ketä mulla on ollut silloin, kun se ei ole niin kuin muuttanut miksikään. Mä en ollut kovin hätäinen sitten tekemään sellaisia niin kuin, nopeita hätiköityjä päätöksiä, että jos joku meni vähän vihkoon, niin heti piti muuttaa jotain, vaan ehkä se isompi kuva pysyy paremmin hallussa, kun teki niitä sellaisia hätiköityjä ratkaisuja siellä sisällä sitten niinkään. Minkälainen se niin kuin toi nykyään, tai silloin, sanotaan eka silloin, niin tuommoinen seura ja liiton tuki, minkälainen niin kuin on junnuna lähtee tai lähtee harrastamaan golfia ja miten niin kuin liittotuki ja seuratuki niin kuin junioritoimintaa? Se oli ihan niin kuin, se oli kriittinen. Varsinkin silloin junnuna, kun mä pelasin jonkun verran Suomessa näitä paikallisia turneita, niin seura maksoi kaikki. Seura maksoi, niin kuin aina lähetettiin, niin kuin meillä oli kuitenkin Lahden Golf on aina ollut sellainen niin kuin, tavallaan vähän urheiluseura periaatteella toimivat. Jos tuolla on kilpailut, niin sinne lähetetään porukkaan. Se oli sitä niin kuin mun junnuaikaa. Ja sitten kun mentiin ulkomaille, niin liitto hoiti. Niin se oli aika sellainen helppo. Mutta sitten kun mä kasvoin vähän viimeiset vuodet niin kuin siellä amatöörinä, niin mä ymmärsin, että mulla on tarve vähän enemmän vielä saada niin kuin, ruohoaikaa, kun meillä on tämä talvi olemassa, mun pitää saada muutama ekstra kilpailu, niin mulla kävi ihan älytön mäkkyrä, että mä törmäsin sellaisen ihmiseen, kuka halusi rahoittaa silloin sitä amatööriaikaa. Sellainen lovi oli siellä, mihin mä tarvin rahoitusta, niin tätä tukia ei ole ikinä niin kuin tullut missään esiin, eikä nimiä ole ikinä mainittu, eikä mainita vieläkään. Mutta se oli kriittinen tuki itselle siinä vaiheessa. Ja sitten mulla kävi sillä lailla, että ihan se loppupätkä siinä amatööriajassa, niin mä en juurikaan pelannut Suomessa enää ollenkaan. Ja siitä meinasi tulla vaikeuksia, mutta mä pystyin sen perustelemaan itselleni ja muille sitten, ketkä sitä penäs, että sun pitäisi pelata SM-kilpailu, sun pitäisi pelata näitä. Mutta kun mä en halunnut pelata, että mä ajattelin, että mun kilpailut pitää olla jossain muualla kuin täällä Suomen sisällä. Mä en tule pelaamaan 5 vuoden päästä kilpailua Suomessa. Mun pitää päästä täältä rajojen ulkopuolelle. Siinäkin oli se sisäinen halu menestyä ja se unelma ajoi sua oikealle kentille. Mutta oli siinä vähän sellainen itsekäs niin kuin ajatus oli myös se, että mä nautin paljon enemmän pelaamisesta ulkomailla kuin sitten niin kuin naapurikentällä esimerkiksi. Et se oli vaan kerta kaikkiaan näin. Minkälaisia kisoja amatöörinä vedetään? Kaikki tosi paljon puhutaan PGAsta, Euroopan Tourista, Challengerista. Minkälaisia kisoja siellä niin kuin on tarjolla amatööreille?
Kyllähän niitä on tarjolla eri puolilla. Niin? No niin, se on taas sitten oikeastaan omassa aktiivisuudesta kiinni. Että kyllä mä väitän, että tiedätkö, Australiassa siellä on todella kova taso. Japanissa on todella kova taso, ihan niin kuin siis amatööristä ammattilaiseen ihan huippuihin. Niin jos sä sinne otat yhteyttä, että mä haluaisin tulla, tiedätkö, pelaa teidän Western Australia Amateur Openin, vaikka ei sinne mitään pääsyä ole, niin katsoo, että hetkinen, että tuolta Hämeenlinnasta tuollainen poika tai tyttö laittaa viestiä, että totta kai me halutaan, että se tulee tänne näin, tervetuloa. Niin sillä sä pääset sitten, kun ne kutsuu sut sinne. Ja tälleen mä pääsin esimerkiksi vuonna 2000 mä olin vielä amatööri ja mä olin menossa Hennalaa urheilujoukkoihin. Niin mä aloin jo suunnittelemaan sitä, että miten mä, niin kuin vaikka mä oon siellä armeijassa, niin mun pitäisi jonkunnäköinen pläni olla, että mitä mä teen siinä talvelle, että mun pitäisi saada jotain järkeviä kisoja aikaiseksi ja harjoittelua. Niin ja urheilukomennuksia mutta mä löysin sieltä nimenomaan Australiasta hyvän loven. Mä katsoin, että Australia Openi pelataan tolleen joulukuussa, se on aika synkkää aikaa täällä. Että jos mä menisin kuukaudeksi sinne ja treenaisin siellä niin kuin paikallisten huippuamatöörien kanssa. Sitten mä pääsisin vielä pelaamaan Australia Openin, mutta se oli vielä se kysymysmerkki, että miten mä siihen pääsen. Mutta mä kirjoitin sinne kirjeen. Niin totta kai ne kutsuu. Ja sitten mä menin kuukaudeksi sinne. Ja siinä oli sitten niin kuin se vastasi siihen, niin kuin mikä se oma tarve siinä aikana. Ja sitten puolustusvoimat oli niin kuin sen verran myöntyväisiä, että ne katsoi, että tämä jätkä tarvii tämän. Mutta oliko sen etua vähän tuommoista, kun on Pohjolasta ja Suomesta ja on tuommoinen, sanotaan Lonely Wolf, joka pistelee kirjeitä, kun taas sitten jostain Kiinasta löytyy pelaajia Jenkeistä, niin ne ehkä pääse sillä, että se on voi se hyvinkin olla, mutta siinä oli myös ehkä sitten kun otti paikalliseen valmentajaan yhteyttä, että mikä se reitti tähän niin kuin voisi olla teidän, niin ne näki myös sen hyödyn, että mä oon heidän kanssaan. Että mä tuon vähän sellaista miksausta ja ehkä sitä, mitä me tehdään täällä Suomessa tai Euroopassa, niin myös heidän toimintaan. Kyllähän tarvitsisi tehdä tuommoista niin yhteistyötä, kansainvälistä yhteistyötä aika monessa lajissa. Pitäisi olla paljon enemmän, että jos ajattelee mitä tahansa yksilöurheilua Suomessa, niin ne on niitä leirityksiä, mutta pitäisi olla paljon rohkeammin sitä, että mennään kansainväliseen kilparyhmään, kansainvälisen coachin alaisuuteen kuukausiksi. Niin kuin hakeen niitä niin kuin uusia sytykkeitä siihen omaan treenaamiseen ja tason nostoon. Me halutaan totta kai vielä jutella niistä sun voitoista ja siitä, että miten sä ne onnistuit tekemään, mutta hypätään tuohon voittamisen paineensiirron teemaan ja se on, voisi sanoa sillain niin kuin ollaan muutaman kerran aikaisemmin näitä podcastia päästy jutteleen ja sä puhuit myös siitä, että sun uralla on ollut yksi tärkeimpiä asioita se, että silloin kun sä oot tietyllä tavalla heikoimmassa hetkessä, niin sä yrität olla siinä heikoimmilla parhaimmilla. Se on vähän tämän podcastin aihekin, että miten pystyy silloin kun peli ei kulje, niin pelaamaan kohtuullisen hyvin tai paremmin kuin muut. Ja sitten oot puhunut myös siitä, että miten jokaisella kierroksella tulee niitä ups and downs, että vaikka tuosta nyt ehkä sai tuosta 2000 voitosta sellaisen kuvan, että sulla oli jatkuva onnistuminen päällä, mutta aika usein se varmasti on niin, että siellä jokaisen kierroksen aikana tulee niitä nousuja ja laskuja. No joo, se on muistaakseni esimerkiksi tässä kyseisessä kilpailussa pelattiin 7 kilpailukierrosta. Niin kyllä siinä aika paljon tapahtumia on. Että Arikin voi alkaa laskea, että monta lyöntiä tulee 7 kierroksen aikana lyötyä. Niin kyllä siinä aika paljon tapahtumia on. Mutta se on sellainen, niin kuin, se isompi kuva niin kuin pysyy jollain lailla niin kuin parhaiten hallussa. Siitä siinä oli kysymys. Sitten se voittaminen siinä turnauksessa ei tuntunut kauhean paineistetulta. Kerroit, että kaikki vaan niin kuin sujuja olit edessä, mutta voisi sanoa, että netti on täynnä ja IG on täynnä semmoisia niin kuin huippugolfareiden luhistumisia. Ja varsinkin, jos sitä voittoa on jahdattu pitkään, niin sinne tulee aika iso mörkö selkään tai missä tahansa kilpailulajissa, niin jollet sä pysty niin kuin execyyttämään ja sä tiedät, että sulla olisi ne kyvyt, niin siellä paine niin kuin nousee niin mentaalipuolella. Niin miten sä oot näissä turnauksissa, joissa sä oot menestynyt, tai ne on sitten epäonnistumisiakin ollut, niin miten sä oot käsitellyt niitä paineita, minkälaisia metodeita sulla
niiden osalta. Ja onko sulla jotain sellaista muistoa, missä on menty todella pahasti metsään ja sä et olekaan siinä onnistunut? Niitä olisi kiinnostava kuulla. Mulla ei ole tullut niitä sellaisissa tilanteissa, kun on ollut mahdollisuus esimerkiksi voittaa kilpailu, niin mulla niissä ei ole tullut niitä sellaisia, tiedäkseen, että olisi mennyt aivan vihkoa tai sulamisia. Mutta sitten on tullut siinä, niin kuin sanotaan, jos on ollut kakkosketjussa sillä lailla, että olet ollut, sanotaan, pelannut sijoista 5-15 vaikka, mikä on golfissa vielä, niin kuin se on hyväksyttävä luku, niin niissä on tullut niitä epäonnistumisia ja isoja sulamisia, mutta ne ei ole tehnyt niin isoja kolauksia, mitä mahdollisesti se olisi tehnyt, jos se olisi pelannut voitosta, koska mulla meni, mä just itse asiassa ajattelin, mulla meni 6,5 vuotta siitä, kun ollaan puhuttu siitä amatööristä, niin ensimmäiseen ammattilaisvoittoon. Niin siinä ajassa kerkesi tiedätkö sä, kysymysmerkkejä tulee itselle päähän, että hetkinen, että onks musta tähän? Ja silloin joutuu tuijottelemaan peiliin aika paljon, että hetkinen 6 vuotta, 7 vuotta, niin se on aika pitkä aika sitten pelata sijoista ynnä muut. Ja siinä on aika monta kisaa. Siinä on aika monta kisaa, joo. Tämä ei ole mikään sillä lailla triatloni, että vedetään 1 vuodessa tai jotain vastaavaa. Golfissa tulee aina uusi viikko, mutta sehän se makea olikin. Sehän se sitä veikin eteenpäin se, että jos tuli tällä viikolla meni päin peresuksia, niin ensi viikolla voi yrittää taas uudestaan. Niin miten siihen pystyy asennoitumaan, kun toi laji on kumminkin semmoinen, että aika paljon otetaan turpaa. Ja voittajia on se yksi, kun mä muistan, että mä näin jonkun Roger Federerin puheen, kun se piti jollekin college-porkalle ja sanoi siitä, että voitti 80-70% peleistä, mutta kumminkin palloista voitti joku 56%. Et se on se mentaali on niin noilla parhailla, kun turpaan tulee aika paljon, niin pystyt siinä hetkessä saamaan itsessä sen aika henkisen kapasiteetin irti, koska eihän se peli siinä muutuu hirveästi, vaan se on se henkinen puoli. Usein se palautui siihen, että jos sulla oli tullut sellainen pätkä, että missä saat turpaa keskimääräisesti enemmän, niin aina mä palasin siihen, että mitä se tekeminen siellä arjessa on. Että sieltähän se heijastui sinne, mitä sitten tapahtuu kisamatkoilla tai kisoissa. Se piti saada se oma pesä sillä lailla hyvää kondiksi, että ne päivät on sellaisia, että mistä saa taas energiaa, eikä menetä energiaa siinä pelaamisen tai harjoittelun aikana, siitä saa energiaa. Sitten kun se alkoi toimimaan, niin sitten sä kuitenkin ymmärrät, että golf on sen verran pitkäjänteistä, että tämä ei ole huomisesta tai ylihuomisesta kiinni, vaan siinä katsotaan pitkäjänteisesti asioita, niin se alkaa väkisin tulemaan sinne sitten niille kisaviikoille. Ja sitten pikkuhiljaa alkoi mennä paremmaksi. Se on ollut yhtä aaltoliikettä. Siellä on ollut hyviä hetkiä, sitten on ollut paljon enemmän huonoja hetkiä. Mutta eipä niistähän on oppinut, mutta ei niitä nyt halua jäädä vellomaan, että mulla menee huonosti. Mutta sä tunnistit siitä aina ne samat sanotaan ongelmat tai ne, että okei, mun arke ehkä tossa on ollut nyt ihan jämptiä, että nyt vähän peli lipsuu. Sä tunnistit kyllä jos sä katot peiliin, niin kyllä se silloin. Niin siellä se yleensä Joo, kyllä. Siinä vaiheessa, kun sä oot housut kintuissa, niin kyllähän se pitää myöntää. Mutta siihen hetkeen voi mennä sitten eri aikakausina enemmän aikaa ennen kuin sä myönnät sen. Joo. Riippuu, mistä on kyse. Sitten tuosta, kun ollaan tosi positiivisessa aiheessa, niin sä 2006 sä tiput ET:ltä jossain. 2005, joo. Niin minkälainen se, kun sä kumminkin oli ura mennyt hyvää vauhtia, pääsit nopeita sieltä amatööristä ammattilaiseksi. Tuliko siinä se, että rupesit kyseenalaistaa itse siinä kohtaa? Hetken aikaa mä kyseenalaistin sitä, mutta mä pääsin aika nopeasti siitä eroon. Ja siinä vaiheessa, siis se on ollut kriittistä sitten taas sen loppu-uran kannalta, siinä vaiheessa mä tein sellaisen päätöksen, että mä lähden itsekseni selvittämään, mistä on kyse. Mä menin muutamaksi kuukaudeksi Amerikkaan ja päätin
tehdä muutoksen, sillä lailla suunnanmuutoksen, että kun se peli niin kuin vei mua alas ja arki muutenkin vei mua vähän niin kuin alas, niin mä tein sellaisen, että mä menen jenkkeihin, mä menen yksin sinne ja sitten siinä hetkessä otan apuja muutamalta tyypiltä ja se on oikeastaan se pari kuukauden pätkä, mitä mä olin siellä yksin, niin se on ollut ratkaiseva sit loppu-uran kannalta, koska siinä mä saisin niin lyhyessä ajassa niin kuin kääntymään sen. Se ei tietenkään kukaan ei sitä tiennyt. Eihän kukaan nähnyt mitään kisatuloksia. Eihän mä pelannut puoleen vuoteen yhtään kisaa, mutta mä koko ajan niin kuin jollain lailla prosessoin sitä, että mitä tulevan pitää. Niin mä pääsin sitten 2006 kesällä, sit kun mä aloin pelaa kisoja, niin mä pelasin harvakseltaan, mutta mä pelasin koko ajan hyvin. Mä olin aina valmistautunut hyvin. Elikkä mä olin tunnistanut sellaisia asioita, että jos mulla oli 4 viikon päästä vaikka kisa, golfissa nyt niitä voi tulla peräjälkeen koko ajan, mutta sanotaan, että oli vaikka kuukauden päästä kisa, niin mä elin sen kuukauden niin kuin jollain lailla huonosti siihen, niin kuin siihen ennen sitä kilpailua. Nyt mä osasin valmistautua joka ikiseen. Oli se valmistautuminen sitten 3 päivän mittainen tai sitten 2 kuukauden mittainen, niin mä osasin rytmittää sen tekemisen eri lailla ja tein asioita paljon paremmin kuin aiemmin. Niin sellainen tietynlainen, miksi sitä voisi sanoa, time management, niin kuin, että miten sä käytät aikaa, että jos sulla on 3 tuntia tässä näin, niin mitä sä sillä ajalla teet? Niin mä pikkuhiljaa aloin oppia sitä. Sitten vielä kun aika meni eteenpäin, mä tulin vieläkin paremmaksi. Ihan sen takia, että mulla tuli perhe, tuli 2 lasta muutaman vuoden sisään, niin siinä piti olla vieläkin järkevämpi se, että se voi jäädä pyörimään ja tehdä sitä sun tätä niin kuin pyörittelemään palloa ja pomputtelemaan ja vähän chippailee tonne. Ei sitä voinut tehdä enää, koska sitten niitä osa-alueita elämässä oli muitakin, kun sinä itse pelaamassa golfia, että piti niin kuin käyttää tasapainottamassa sitä. Nimenomaan. Eli sä kävit Jenkessä tekemään vähän niin kuin Samu Haaperit. Tulit Hollywood Hillsin kanssa sieltä pois. Joo, Kuuntelen sua, niin sulla on varmaan ollut aika lempeä sisäinen ääni, vaikka sä oot vaativa varmasti itsellesi. Joo, vähän pehmeäkin, joo, liian pehmeä. Millä Mikko Ilonen puhuu itselleen sen golfkierroksen aikana, niin jotainhan siellä tapahtuu siellä sun pään sisällä, että ei se ole pelkkää sitä valmistautumista, että sitten kun sulla tulee niitä alamäkiä siellä, niin miten sä reflektoit sitä peliä sen kierroksen aikana? Minkälaista puhetta se on sulle itsellesi? Mulla oli sellainen tapa ammattilaisena, sitten varsinkin niin kuin toi loppupätkä, sanotaan viimeistä 10 vuotta, mä puhuin itselleni ääneen suomeksi, kun mä tajusin, että eihän kukaan ymmärrä. Aika harvoin oli se, että pelasi niin kuin toisen suomalaisen ympäröimänä. Että ei siellä niin kuin, sitten muutamia tuli, mutta ne on ihan yksittäisiä kierroksia, kun me ollaan sitten pelattu niin kuin kisakierroksia. Mulla oli aina ulkomaalainen caddy. Suomalaisia oli katsomassa, mutta sitten kun katsoo golfväyliin, niin ne on niin ainakin se 40 metriä on eroa, niin eihän se kukaan kuullut, kun mä höpisin itsekseni suomeksi ihan sen takia, että mä toistin itselleni sellaisia asioita, että mä uskon siihen, vaikka mulla oli sellainen tapa, että mä kehuin itseäni maailman parhaaksi puttaajaksi. Wow. Ja sehän oli, niinku, sehän oli niinku ihan, nyt kun ajattelin, eihän mä ollut sitä, mutta kun mä toistin sitä koko ajan, niin mä aloin uskoa siihen. Ja ne on sellaisia... Sä pumppasit sun renkaita. Niin, mä pumppasin nimenomaan. Joo, jollain lailla pumppasin niitä renkaita, mutta se oli myös sitä niin kuin sellaisen jännityksen ja paineen hallitsemista. Yksi sellainen tosi olennainen asia, mitä yhden toisen lajin valmentaja jossain vaiheessa huomasi, kun oli mun mukana golfkierroksella, se sanoi, että sä et muuten hengitä ollenkaan. Ja se oli just nimenomaan silloin, kun mulla tuli se huono pätkä 2005, niin silloin oli se sen jälkeen, kun tämä tunnistus tuli toiselta, niin kuin kaveri sanoi, että hetkinen, että sä et hengitä ollenkaan, niin se sellainen jännitys alkoi tulee kroppaa aika niin kuin monessakin paikassa. Niin sitten kun mä kiinnitin siihen huomioon, niin se on oikeastaan kantanut sitten taas
siitä eteenpäin aina siihen asti, kun lopettikin. Ja mä en tiedä, voi olla, että mä en enää hengitä. mutta se oli sellainen ratkaiseva asia myös siinä, että siellä on paljon sellaisia pikkuosasia, mitkä vaikuttaa toiseen. Ja nyt tuli vaan mieleen tämä hengitys. Se oli todella ratkaisevassa osassa siinä. Hei, tuossa otit kädiä puheeksi ja otit aikaisemminkin jo ja uran kokonaan sama kädi suunnilleen melkein koko uran, niin miten sä kuvailet sen kädin roolia siinä golfissa kanssakulkijana ja kumppanina ja sparraajana? Minkälainen se on? Niin kuinka tärkeä se on sen menestyksen kannalta? Me on erilaisia pelaajia, niin kuin, mitä kädiltä vaaditaan, mutta mulle se oli enemmän sitä, että toinen ei ala niin kuin, toisen naamaa ei ala ärsyttämään, koska sä vietät niin paljon aikaa. Ja toinen se, niin kuin jos puhutaan kädistä, niin se ei saanut olla sellainen, että se alkoi pätemään. Että jos on vaikka nuori, aika usein on tällainen tilanne, että sulla on nuori pelaaja ja sitten on tavallaan kokenut kädi, niin se kädi alkaa ohjaamaan sitä pelaajaa. Eikä se voi olla toisinpäinkään. Mun mielestä se pitää olla niin kuin täysin yhtenäistä. Ja sitten on loppupelissä taistellaan päätöksistä, että mitä tehdään, mutta sitten on se pelaaja, kuka tekee sen päätöksen. Ja se kuitenkin lyö sen lyönnin sitten. Niin siinä ei saa olla tällaista epäsuhdannetta siinä, että kädi vie pelaa tai pelaaja vie kädi. Mutta on se kyllä, ei se kovin kadehdittavaa duuni, jos se kädin paikka sillä lailla, että jos on jollekin kaverille tai tutulle sille, se on ihan eri asia, mutta se, että se on aika tuulinen työpaikka. on nähnyt, se lähdetään niin kuin kesken kierroksen lähdetään pois. Pelaaja, sitä mä en ole nähnyt, että pelaaja antaa fudut kädille kierroksen aikana, mutta mä oon nähnyt, että kädi antaa pelaajalle fudut niin kierroksen. Tässä on kontti, että pidä se, mutta mulla on ollut, jo niin kuin sanoit Ari, niin mulla on ollut pitkäaikaisia suhteita. Mulla on ollut 3 kädiä käytännössä niin kuin uran aikana. Siinä meni se 18 vuotta. TV:stä kun on katsonut Netflixin hyviä dokkareita ja seuraa vähän, niin sieltä ainakin saa sen kuvan, totta kai siellä draamaa rakennetaan, mutta saa semmoisen kuvan, että pelaajien ja kädien suhteet on hyvin erilaisia ja kädejä on hyvin eri tasoisia. Sain olla kuulemassa Sami Välimäen entistä kädiä Väinö Viitaharjoa eli Väiskiä, niin Väiski kuvasi sitä tietyllä tavalla sitä hänen rooliaan siinä Samin kädinä ja sitä tiedolla johtaminen oli aika vahvasti siellä mukana ja se datan kerääminen ja se, miten kenttiin tutustutaan ja mitä sinne vihkoon piirretään. Vihko mua kiinnostaa. Mitä kaikkea siinä? Mulla on Ari niitä vihkoja aika paljon. Mä voin näyttää sulle. Ja ne merkinnät siellä ja ne kaavat ja ne oli kyllä todellista dataa, mitä pääsi sitä tsekkaamaan, mutta tuossa varmaan niin kuin pelaajien ja kädien, kun ne on niin erilaisia roolituksia, mutta minkälaista tietoa te hyödynnätte ja minkälainen peli se on yhdessä sen kädin kanssa niin kuin tutustua siihen kenttään ja kerätä se data ja näkemykset siitä ja sitten se oma pelistrategia? Joo, se on siis loppupelissä aika yksinkertaista se kentän kartoittaminen siinä mielessä, että siinä se ei ole kovin monimutkaista. Pelaat muutaman kierroksen, joka reiältä tulee joitain muistiinpanoja mahdollisesti. Ja sitten kun meille tulee valmiit tehdyt kirjat, maksat parikymmentä puntaa ja that's it, ja siellä on mittoja. Sinne lisätään sitten omia mittoja ja sitten samalla tarkastetaan niitä, että onko se kirja tehty oikein, että pitääkö ne mitat paikkansa. Se, että golf on onneksi niin rehellinen peli, että jos siellä joku huomaa virheen, koska se sama kirja on sulla ja mulla, niin jos joku huomaa virheen, niin siitä kerrotaan yleisesti, että siellä on havaittu virhe, se ei pidä paikkaansa ja se on näin. Että se on aika yksinkertaista, mutta sitten se, niin kuin se oman pelin tilastoiminen, mistä voisi saada jotain hyötyä, niin sitten mahdollisesti monet käyttää sitä harjoittelua, että toki meidän pitää kiinnittää tähän huomioon ja muuta. Mutta mä annan yhden ihan konkreettisen esimerkin vaikka siitä, että miten mun dataa kerättiin kierrosten aikana, niin pystyttiin tietyn ajan jälkeen sanomaan, että esimerkiksi mun rautaseiskan laikulmassa on pakko olla jotain vikaa, koska se ei käyttäydy samalla lailla kuin 8 tai 9. Ja sitten otettiin rautaseiska päkistä, mentiin valmistajan rekkaa katsomaan, että hetkinen, onko täällä kääntynyt, niin
kappas kummaa. Se on se eri lailla. Niin, eli sitä dataa on tarpeeksi tullut lyöntejä, että pystytään näkemään, että minkä takia tämä on 4 metriä enemmän vasemmalla kuin esimerkiksi 8. Että siihen ei pitäisi olla mitään selitystä, että kun on tullut tarpeeksi lyöntejä, niin sitten pystytään tollaisia niin kuin näkemään siellä. Mähän en tiennyt tätä ennen kuin joku kertoi mulle, että hetkinen, että tälleen tätä niin voi tehdä. Mun ei tarvinnut kiinnittää siihen huomioon. Joku muu kiinnitti siihen huomioon. Caddy tekee sitä dataa koko ajan sinne kirjaseen, mikä Arja kiinnostaa, niin laittoi sinne, laittoi lyöntejä ylös. Kummalla puolella lippua ollaan, tai niin kuin mihin se pallo päätyy, monta metriä ja näin poispäin. Niin sitten sieltä alkaa ajan kanssa tulee näitä esiin. Sitten Caddy piti sen jälkeen huolen siitä, että mailat oli niin kuin jiirissä. Eli niitä käytiin sitten, että mitä oli mulle todettu sopivaksi, ollaan tehty jonkunnäköinen fittaus, niin niitä käytiin sitten säännöllisin väliajoin. Ja jos esimerkiksi Caddy tunnistaa sen, että jos mä olin paiskannut mailla, vaikka rautamailla sinne päkin niin kuin muiden mailojen joukkoon, niin se tarkoitti yhtä kuin sitä, että seuraavan kerran kun rekka on näkyvissä, niin ne käydään tarkastamassa ne kulmat. Koska toiset pienet osummat, niin ne tuo helposti, siellä niin kuin voi tuoda asteen muutoksia. Ja sitten golf on aika sillä niin kuin pikkutarkkaa peliä, niin ollaan joku asteen muutos jossain mailassa, voi tehdä sitten niin kuin jotain tuhoa. Mieti Ari, sunkin pelissä voi olla ihan siitä kyse, että sä oot paiskannut mailoja, että sä olisit oikeasti ihan kunnossa, mutta siellä on pieniä Joo, tuo SHG, se ei ole vielä rekkaa näkynyt, pääsin katsomaan. Hei, tuohon Väiskiin vielä kiinni ja tuohon Caddyn ja pelaajan rooliin, niin sä oot niin kuin selkeästi mentaalipuolella ihan äärettömän vahva. Sulla on se valmistautumisen merkitys. Sitten oli tosi ihana toi, mitä sä puhut itsellesi ja miten sä ajattelet positiivisen kautta. Oliko se pelaajana sillain, että sä pyrit kartoittamaan sitä kenttää niiden riskien kautta, vai oliko siinäkin se, että mihin sä haluat mennä ja sä pysyt siellä? Koska siinä Väiskin seminaarissa, kun mä sain selville sen, niin oli enemmän, että hän katsoi koko ajan, että mihin se välimäki ei saa mennä. Ja sitten hän koko ajan laski sitä, että jos silti kuitenkin päädytään tänne, niin miten sieltä päästään. Että hänellä oli koko ajan se käänteinen strategia siinä mukana, ja sitten jos tuli konflikteja pelaajan ja Caddyn välillä, niin hän ei juuri tehnyt sitä päätöstä. Mutta mä kysyin sitten tosi vaikeasti sen, että silloin kun sä tiesit, että se pelaaja on lyömässä väärällä mailalla, niin mitä sä teit? Niin hän käytti semmoista tekniikkaa, että hei, myy mulle tää maila. Joo, se on ihan hyvä. Ootko sä joutunut myymään Caddylle? Oon, monta kertaa. Ja hyvin on myynytkin. On monta kertaa joutunut nostaa käden pystyyn, että okei, se oli mun virhe. Mutta mä sen päätöksen tein ja mailin sen kanssa. Mutta silloin kun käydään, sanotaan uutta kenttää tai jopa puolituttuakin kenttää läpi, niin kyllähän sä katsot vain ja ainoastaan, että missä kuuluu olla, että sä yrität tiiltä päätyä tuon bunkkerin kulmalle tonne noin 10 metriä siitä lyhyelle. Ja that's it. Ei sun tarvitse niinku vilkuilla. Se, että jos sä joudut sitten niinku traboliin, se lyöt huonon lyönnin ja niitä tulee varmasti, niin sehän on tilannekohtaista, että miten sieltä tullaan. Minkälaisen mielintilalla sinne pusikkoon meet, että tullaanko sieltä niinku, nätisti vaan siirtämällä sivuun vai kenties hupullista mailaa vaan käteen ja vaan reikää kohti. Että se on ihan tilanteesta niin kuin riippuu sellainen. Kyllä mä lähdin aina siitä, että yritetään katsoa, miten sitä kenttää kuuluu pelata. Tai miten mun kuuluu pelata. Eihän kaikki pelaa tietenkään samalla lailla. Että jotkut lyö raudan ulos ja joku on sen verran pitkä, että mä pääsen sen bunkkerin yli, niin mä vedän joka kerta kuskilla tässä. Kumman tyyppinen sä olit, jos olet raffissa mettässä jossain pahassa paikassa ja se on 50-50, saako sen sieltä vedettyä kunnolle? Lähdikö sä hakemaan sitä riskiä vai lähdikö sä sillä, että no tullaan vaan väylälle tuosta noin helposti? Vai riippuuko ihan paikasta? No jos se on 50-50, niin ihan varmaan lähde. Ihan pommi varmasti aina lähde. Kyllä se taso on, sanotaan, että jos on tuollainen kesäkilpailu, 156 pelaajaa on täys fieldi golfkilpailussa, niin siellä on ainakin niin kuin 30 jätkää, ketkä yrittää painaa kaasupohjassa. Ja sitten on niitä
ketkä pääsee hikisesti hyvällä pelillä katista läpi. Heilmeriä koko ajan. Niin, että jos sä haluat olla siellä niin kuin paremmassa joukkiossa, niin kyllä sun pitää niin kuin pystyy niin kuin pitää se pedaalipohjassa sillä lailla, että jos tulee tällä 50-50 tilanne, tietenkin niin kuin aina tilanteesta riippuen, se on ihan päivänselvä asia, mutta se, että jos sä haluat menestyä, niin kyllä se pitää vähän jollain niin kuin siellä riskirajoilla mennä. Tietenkin omat heikkoudet ja vahvuudet tunnistaen. Kuinka paljon tulee reenattua? Meikö joskus golfkentällä ihan johonkin Doglegin siihen mettään, että voidaan tuolta pussellisen pallon tuolta mettästä. Ei tuo. Niin tilanteet tulee ihan tarpeeksi eteen kentälle, että ei niitä niin tarvitse erikseen sitä niin kivenkolosta harjoitella lyömistä. Hei, mä muistan, mä kuuntelin tuosta Viaplayn lähetystä, en muista oliko Raideri vai oliko Open, sä puhuit jostain väylästä, että sä vedit tahallas aina sen vähän pitkäksi sinne siellä kentällä, tai olisiko British Openissa johonkin raffiin, koska tiesit, että sieltä on niinku parempi tulla ja halusit jokut bunkkerit, koska ne oli just sun mitalainen bunkkerit, niin sä et halunnut missään nimessä päätyä niin bunkkeriin, vaan sä vedit aina, että ei huudisi katsomolla, huudisi, että menkää sivuun. Joo, mä tiedän mihin sä viittaat. Sä viittaat siihen, olisiko ollut 2012 Irish Openista puhuttiin jossain lähetyksessä, ja yleisö ei vaan kerta kaikkiaan ei suostunut siirtymään. Mulla on 2 kertaa käynyt tämä sama tilanne. Se on käynyt Rorin kanssa, pelasin Rory McIlroyn kanssa 2012 viikonloppuna, pelasin hänen kotikentällä Irish Openissa, ja yleisö näyttää vaan, että tänne vaan antaa tulla, että me otetaan vastaan, otetaan rinnalla vaikka alas. Että okei, se oli pakko vetää, kun ei ne suostunut. Sitä odotettiin 10 minsaa ja se ei vaan ollut tapahtunut. Toinen kerta, kun mulla on, siis itse asiassa ensimmäinen kerta, kun mulla on tapahtunut, niin mä pelasin Tiger Woodsin kanssa Augustassa. Ysireijällä yleisö ei suostunut siirtymään. Vaikka sä huudat, mä tuun sinne. Joo, ja sitten yritettiin pitkään, että tänne tulee pallo. Ja se oli vielä sellainen, että mä tulin jollain niin kuin matalalla slicella rauta 4 kädessä alamme. Se tulee todella kovaa se pallo. Sinne vaan. Se on vaan, ihmiset ei vaan suostunut menettämään paikkaansa siinä niin kuin greenin ympärillä. Ja sä halusit, jos sä välttää jonkun bunkerin tai jonkun, että sä halusit just sinne. No se oli ainoa vaihtoehto niin mulle, kyllä. Joo. Me ollaan Arskan kanssa enemmän keskenään pelattu, mutta tuossa tulee nimiä Rory ja Tiger Woods ja kumppanit, niin minkälaista sulla oli näiden maailman parhaiten kanssa pelata ja minkälaisia kohtaamisia ne oli? Silloin kun mä siirryin ammattilaiseksi siinä vuosituhannen taitteessa, niin mä jostain syystä omaksuin sellaisen aika avoimen lähestymistavan, kun mä ymmärsin sen, että jos mä haluan ammattilaisena pelata tulevina vuosina, niin ne heput tulee pyörimään siellä samoissa kisoissa. Eli sitten kun mä pääsin pelaamaan ensimmäisiä kisoja, niin mä menin oikeasti niin kuin vetää hihasta jotain. Mä olin varmaan todella ärsyttävä. Tiedätkö, niin kuin nuori kundi tulee, että mennäänkö harkkarundille pelaamaan. Ja mä oikeastaan harrastin sitä jo ihan alusta asti, kun mä siirryin ammattilaiseksi. Mä menin pyytää, tiedätkö 2001 mä pelasin Augustassa, US Mastersin amatöörinä, niin mä menin Jack Nicklauksen, että kysyin, että hei, huomenna olisi aamulla hyvä aika lähteä pelaamaan. Lähdetäänkö kimpas? Se sanoi, että lähdetään vaan, mutta Gary Playeri tulee mukaan. Että sopiiko se? Mä sanoin, no ehkä. No mentiin. Mutta tämä jatkui sitten siitä eteenpäin. Sitten tuli pääsin pelaamaan Openia sitten samana vuonna sitten kesällä, niin tuli tällaisia Vijay Singhin mä olin esimerkiksi joskus törmännyt aikaisemmin ja pelannut sen kanssa harkkarundiin, niin mä menin, että hei, sulta voisi saada hyvää dataa tässä Linksin pelaamisessa. Mitä mä menen Openissa vielä kunnolla taisi sun haastamaan, niin se sanoi, että joo, Parnevik ja Nick Price lähtee mukaan kanssa. Lähdetään vaan. Ja tällaisista kohtaamisista, tällaisista harjoitustilanteista, niin mä sain tosi paljon irti. Ja se oli oikeastaan ihan siitä, että mä
uskalsin olla tarpeeksi avoin, mennä vetää hihasta. Et siellä on kuitenkin, niin kuin sanoin, niin kesäajan täysfiili on 156 jätkää. Niin ne on kaikki tavalla tai toisella ammattilaisia. Ja kaikki on valmiita niin kuin vähän jeesaa toisiaan siellä. Niin onhan se nyt aika hyvä paikka sitten niin kuin yrittää oppia nuorena poikana. Mitä sä keräsit, minkälaisiin asioihin sä kiinnitit huomioon, mitä oppeja sä otit? No sellaisia, että miten niin kuin tiettyjä reikiä esimerkiksi niin kuin kannattaa pelata. Et jos sulla on golfkilpailu kestää useimmiten se 4 päivää, niin jos sä pelaat sen saman reijän 4 kertaa, niin mitkä on niin kuin ne vaihtoehdot silleen, että mitä sä voisit pelata sen kaikki 4 päivää. Jos sä pelaat 2 päivää näin, 2 päivää noin, riippuen lipun paikasta, niin ottaa ihan sellaisia käytännön asioita, että onko se rauta 3 joka kerta tiiltä, vai onko se sitten puu 3 joka kerta tiiltä, vai joku lipun paikasta riippuen sitten niin kuin, tai tuulen suunnasta riippuen, niin mahdollisesti joku toinen valinta. Niin ne on ihan tällaisia niin kuin konkreettisia juttuja, mitä sitten muuta saa. Tuossa oli kaverit muutama vuosi sitten pelaamassa Las Vegas, onko Shadow Creek vai mikä se on Vegas? Kuulostaa siellä niin kuin puolitutulta. Niin, siellä oli naisten tuuri ollut ja ne meni sinne, oli osakkaat halunnut, että jätetään siihen kuntoon. Ne oli just sen jälkeen mennyt pelaan sinne ja ne tuuletteli siellä jossain kohtaa, kädet oli, pitää kädet totta kai tietenkin olla mukana, ja ne oli tuulettanut sinne, kun pääsi 2. jossain vaikealla väylällä, pääsi greenille. Ja kädi oli sillä, että nyt tulee vaikea. Niin ei ole hyvä. Otti ihan väärällä. Mehän ollaan greenille. Joo, mutta toi pallo ei pysähdy ikipäivänä. Että kuinka niin kuin, missä kunnossa ne on ne greenit siellä ja kuinka tarkkana pitää sen lähestymisen kaula, että mille puolen sä tiputat, niin on se, ei se ihan helppoa. Miten maailman paras puttaja suhtautuu? Ei, se on se. Mutta niin kuin tällaisesta, mitä Ari sanoi, niin siitä on niin kuin ihan niin kuin itselläkin kokemusta. Se, että mä oon käynyt pelaamassa esimerkiksi Augustassa sellaisen ihan niin kuin hiljaisen kierroksen 2 kaverin kanssa. Se on ollut talviaikaa ja sitten muutama kuukausi siitä eteenpäin, niin tulee kisa, Masters pelataan huhtikuussa, niin se on ihan eri paikassa olisi pelannut. Että niillä ei niin kuin käytännössä ole, että mä pelasin, mä muistan sen ensimmäisen kierroksen, kun mä pelasin siellä niin kuin tällaisen ihan hupikierroksen, kädet taskus 68. Ei niin kuin mitään, niin kuin 4 alle paari. Sitten tulee kisaviikkoa, se huomaat, että hetkinen, tämä on niin kuin ihan eri alusta niin kuin muutamassa kuukaudessa muuttunut tähän näin, niin kyllä ne kentät muuttuu kisoihin aika paljon. Ja raffit varmaan muuttuu kanssa. No se on kenttäriippuvainen ja sitten turnausriippuvainen siitä, että eihän niin kuin kaikissa kisoissa ole se. Ja kaikilla kentillä niin kuin, ei se tarvitse raffeja. Että niissä puolustus on joku muu, mutta usein aika paljon törmätään kenttiin, mikä se kentän puolustus on ammattilaisille, on se, että, tai ammattilaisia vastaan on se, että siellä kasvatetaan isot raffit. Mutta sitten tarviiko sellaista aina joka puolella olla, niin siitä voidaan olla montaa mieltä. Ja aika usein US Openissa on aika. No taas US Openin luonne on se. Niin. Joo. No tässä nyt puhuttu vähän raffeista ja puhuttu vähän greeneistä ja kenttien ominaisuuksista. Nyt päästään aika luontevasti tuohon sun nykyisen ammatin pari, eli golfkenttien suunnitteluun. Niin kun sä siirtynyt tuohon golfkenttien suunnitteluun, niin missä tämmöinen projekti sai alkunsa ja mikä siinä niin kuin eniten innostaa? Oliko se luontainen jatkuma? Se itse asiassa alkoi jo silloin, mä olin vielä aktiivinen pelaaja 2017-2018. Me alettiin nykyisten yhtiökumppaneiden kanssa Kai Hulkkosen ja Sami Markkasen kanssa pidettiin sellaisia niin kuin muutama tapaaminen siinä omien pelien ohessa ja makusteltiin sitä, että olisiko se niin kuin mahdollista pistää tällainen toiminto pystyy niin kuin nimenomaan suunnattu tänne Suomeen, että jeesattaisiin golfkenttiä, vähän tehtäisiin parannuksia ja tunnistettiin, että meikäläisten golfkentät oli tulossa siihen ikään, että jotain tarvii tehdä ja aina voi tulla mahdollisuus, että tehdään jossain joku uusi kenttä tai niin kuin uusi projekti kokonaan. Ja sitten
me aloitettiin niin kuin sillä lailla, että meillä oli firma olemassa ja vähän ajatusta siitä, että miten me lähdetään sitä viemään eteenpäin mahdollisesti tulevaisuudessa. Mikään kiire ei ollut minnekään. Ja sitten yhtäkkiä kävikin niin, että mä päätin lopettaa golfpelaamisen. Ja tuli sellainen, että hetkinen, no nythän tähän vapautuikin aikaa sitten. Että ajatus oli ihan erilainen niin kuin siinä vaiheessa, kun niin kuin lähdettiin juttelemaan, että mä jatkan vielä pelaamista ja on puhelimen päässä ja mahdollisesti tuun sitten niin kuin avajaisiin tai jotain. Saksien kanssa. No suurin piirtein. Niin kuin, siis, saatte kuvan siitä, että mikä se niin kuin. Niin nyt on pystynyt olemaan ihan eri lailla mukana ja se on ollut todella mielenkiintoista olla ja nähdä vähän erilaisilla laseilla niin kuin meikäläisten Suomessa olevia golfkenttiä ja olla niiden toiminnassa mukana ja yrittämässä niin kuin jeesata niitä, että miten ne saa sillä, että siirretään yhden bunkkerin paikkaan niin näkymään sen niiden liiketoiminnassa. Niin kuin, siis karikoidusti. Yritetty olla jeesaamassa. Ja me ollaan huomattu, että sillä on ollut hirveästi kysyntää. Ja valitettavasti, kun me ollaan niin kuin aika pieni toimija kuitenkin, niin joudutaan usein, miten sanoa, että kiitos, mutta voi olla, että tämä ei ole meidän juttu. Ja se ei ole niin kuin, se on myös ajankäytöllinen asia sillä lailla, että meitä on 3 täällä ja meillä on yksi, Hulkkonen on se niin kuin, tulee alalta, että hänellä on niin kuin iso kokemus alalta, on ollut yli 30 projektissa niin kuin ympäri mukana, mutta sitten itsehän mä tuun pelitaustasta. Ja Markkanen tulee taas sitten, hänen päivätyönsä on ollut tuolla niin kuin Otava medialla. Mutta kaikkien, mitä meitä yhdistää, on se, että kiinnostus niin kuin yleisesti niin kuin tähän, mitä mä oon sanonut elämän mittaiseksi matkaksi, mikä on golf. Ja tässä tapauksessa sitten, kun katsotaan golfkenttiä, niin mitä me pystytään siellä tekemään, niin aika paljon siellä on tehtävää. Pystyn kuvittelemaan, että sä näet todella paljon siitä sun kokemustaustasta, että kuinka monella kentällä sä oot pelannut, mun on tosi vaikea edes laskea, tuskin oot itsekään joku muu on pelannut paljon enemmän, että siitä ei ole. Mutta miten se pelaaminen näkyy siinä suunnittelutyössä? Sä pelaajana olit hyvin analyyttinen, hyvä valmistautuminen ja positiivisesti suhtauduit, niin miten tämä pelaajatausta näkyy? Millä tavalla sä suunnittelet ja oot mukana siinä kenttäsuunnittelussa? Meillä oli äsken sellainen hetki tuossa noin, kun oli puhetta siitä, että näekö mä sen vaan, mihin se pitää se pallo lyödä vai voisiko sen niin kuin nähdä ne vaaran paikat. Niin nyt siinä, kun katsotaan golfkenttää noin niin kuin suunnittelijan silmin, niin nythän ne näkee ne vaarankin paikat. et lasit on vähän muuttunut vaan. Tälleen mä sen näen. Eli näkee, nyt kun mä kuljeskelen golfkentällä, niin mä näen paljon enemmän asioita, mitä mä oon esimerkiksi 10 vuotta sitten nähnyt. Et silloinhan mä olin niinku tavallaan laput silmillä ja keskityin vaan siihen, että se lippu näkyy tuolla, että sinne kuljetetaan sitä palloa. Niin nyt sen takia tämä liittyy myös siihen, että mä oon alkanut harrastamaan golfia vähän niin kuin uudestaan. Tänä vuonna varsinkin niin kuin on innostunut siitä, että mä sanon siis ihan hemmetin siistiä. Niin tämä liittyy myös siihen, että mä näen eri asioita siellä kentällä ja myös se, niin kuin sen harrastuksen kautta sillä lailla, että niin kuin omassa tekemisessä, mutta nyt nimenomaan, kun puhutaan golfkentästä, niin mä näen eri asioita, mitä mä oon aikaisemmin nähnyt, koska mä kiinnitän eri asioihin huomiota. Varmaan mä olisin silloinkin, jos mä olisin kiinnittänyt niihin vaaroihin huomiota, niin mä olisin myös silloin, niin kuin, mutta silloin mä en olisi pystynyt pelaamaan golfia. Et siinä on se ero. No, tuossa suunnittelussa niin, sitä varmaan tehdään kumminkin pääsääntöisesti klubituuppareille, ettei ihan jos lähdetään sitä layouttia miettimään, niin kumminkin, että siellä vähän on tilaa, vai haluatko sä, että niissä tulee vähän vaikeampia? Vai? Siis jos puhutaan sellaista niin kuin optimi-setupista, niin se tulee, jos tehdään hyvä suunnittelu, niin se on sulle helpompi, mielekkäämpi, pelattavampi ja mulle haastavampi.
Eli tämä olisi niin kuin se, ymmärtääkö se, saako kiinni siihen? Eli mä en missään nimessä halua käyttää tuupparia, mutta niin kuin sanotaan se loppukäyttäjä, kuka siellä on se, niin kuin se asiakas, niin pitää ajatella sen kautta, että jos sanotaan, että Lauttasaaressa olisi vaikka kenttä tuossa noin meidän vieressä, niin kenelle se kenttä on? Kenelle sehän ei voi olla, niin kuin, meillä on kaunis ajatus, että kaikki golfkentät on kaikille. Joo, ajatuksella joo, mutta ei ne, sitten taas profiililtaan, niin ne voi olla, että Ari, se ei, Lauttasaaren kenttä ei sovikaan sulle, vaan se on Pekka sulle. Että se on niin kuin Pekan kaltaisille pelaajille. Siellä niin 20 vuotta asuneena, niin ehdottomasti näin. Niin, mutta saatte kiinni siitä, että se pitää kuitenkin olla niin kuin profiloitu johonkin suuntaan. Se ei voi olla kaikille. Että ei esimerkiksi Tesla-autonakaan, niin ei se ole kaikille. Se ei ole ollut mulle, mutta se saattaa olla sulle. Niin kuin tässä on vähän samasta asiasta kysy, mutta se niin kuin pääpointti siinä on se, että sille niin kuin harrastajalle ja sellaiselle nautiskelijalle yritetään tehdä mielekkäämpi kokemus. Ja sitten jos tulee niitä vähän parempia pelaajia, mahdollisesti niin kuin voi olla hyvä amatööri tai jopa ammattilaispelaaja, niin sille tehdään sitten vähän haastavammaksi. Ja kun ne kuitenkin pelaa sitten eri bokseista, niin sitä pystytään sitten sillä lailla ajattelemaan. No millaisia erityisiä haasteita nyt golfkenttien suunnittelussa nykyään vaatimusta ja ilmastohaasteita ja kaiken näkökulmasta kohdataan tuo sitten tai kohtaat? No siis ehkä se iso, tai itselle sellainen niin kuin tässä viimeisien muutaman vuoden aikana on selvinnyt, että kuinka mahdottoman lyhytaikaisia, tai kuinka niin kuin nopeasti tämä meidän aika menee eteenpäin, jos puhutaan vaikka tietystä kentästä, mikä on rakennettu vuosituhannen alussa, niin sen kastelujärjestelmä on esimerkiksi mennyt vanhaksi. Että nyt pitää niin kuin mennä eteenpäin, pitää muuttaa, se on aika kallis operaatio. Niin tämä on ollut ehkä sellainen, että oho, että oikeasti niin mä oon aloittanut 80-luvun taitteessa niin kuin tämän golfmatkani ja nyt mennään, niin kuin ei tunnu, että olisi niin kuin mennyt aika niin nopeasti, mutta sitten tulee tällaisissa konkreettisissa asioissa, että hetkinen, toi kenttä, mikä just rakennettiin vähän aika sitten, niin sinne pitää tehdä tällainen remontti ihan sen takia, että pystytään säästämään vettä, että pystytään olla niin kuin tarkempia asioita niin kuin sen kentähoidon kanssa. Ja silloin ihan niin kuin, se näkyy ihan lompakossa. Ja nämä on sellaisia niin kuin asioita, mitä mä en ole niin kuin pelaajana hokannut aikaisemmin, mutta nyt kun sitä on kuullut sitten, kun on ollut eri kenttien kanssa toiminnassa ja se tulee esiin, että ne roiskii tuolla menemään 30 vuotta vanhalla niin kuin kastelujärjestelmällä ja sitten asiantuntija sitten sanoo siinä, että te pystyisitte tästä niin kuin leikkaamaan aika lailla, että teille säästyisi rahaa johonkin muuhun, pystyisitte tekemään tällä rahalla jotain aivan muuta kehittämistä, kun sen sijaan, että roiskitte menee se tuonne kentälle niin kuin tuon vanhan sadetusjärjestelmän tai kastelujärjestelmän kanssa. Niin tällaiset asiat niin kuin siellä on ollut sellaisia yllätyksiä itselle. Te olette päässeet kovaan vauhtiin tuossa. Teillä on uusia kenttiä ja sitten näitä parannushankkeita. Onko jotain sellaisia hankkeita, mistä pystyt nimeen tai tuomaan esiin, minkä parissa tällä hetkellä? Joo, siis pystyn sanomaan, mutta on muutama sellainen, mitä ei pysty vielä sanomaan. Ne on ei ole enää vireillä, vaan ne on jo olemassa, mutta siis yksi meidän, taisi olla, sanoisin, olisiko ollut ensimmäinen, nyt en ole ihan varma, mutta sanotaan, että ensimmäinen, niin Kytäjän kanssa tehtiin silloin masterplan suunnitelma jo useampi vuosi sitten, ja nyt ollaan päästy siihen, niin kuin, että päästy näkyvään vaiheeseen, mikä on tosi siistiä, että ollaan päästy tänä syksyn tekemään siellä paikan päällä. Ja se on, niin kuin, se on tietenkin iso panostus niin kuin Kytäjältä, että ne laittaa fyrkkaa siihen, että ne haluaa, että ne on niin kuin jatkossakin niin kuin niitä kärkikenttiä, mitä niin kuin Euroopan tasolla on. Ja sitten se jatkuu ensi syksynä taas. Tietenkin Koskela Antti siellä kenttämestarina jatkaa sitä niin kuin päivittäisduunia myös, niin kuin tekee kesälläkin näitä, mitä omalla porukalla pystytään, mutta sitten taas kun syksy tulee, niin saadaan kenttä kiinni, niin pystytään jonkun aikaa käyttää siihen, että tehdään jotain niin kuin sitten taas seuraavalle, tuleville vuosille. Ja nythän tätä näkyy koko ajan. Paljon täällä lähialueilla on Sarfiikissa rakennetaan
Rokki Pikkalassa tuli just uusi kenttä, Pikkalan parkki laitetaan uusi. Näitä esimerkkejä on ja just itse kävin tässä yksi päivä Hirsalassa, niin siellä ärsyttävä kenttä. Joo. Mutta sielläkin tehdään niinku rohkeasti asioita. Siellä ollaan laitettu kenttä aika aikaisin kiinni ihan sen takia, että sinne pystytään tekemään rauhassa sellaisia juttuja, mitkä vaatii työkoneita paikalle ja ei tarvitsisi niinku olla samaan aikaan palloa lentelemässä ja kaivurikuski joutuu siellä väistelemään samalla. Niinku, tämä on just sitä aikaa, kun toisaalta tämä on huono, kun on ollut näin märkää. Tietenkin toivoisin, että olisi vähän kuivempaa rakennusaikaa ollut, mutta kuitenkin monessa paikassa ollaan päästy tekemään juttuja. Ja. Sitten tuohon niin Kyteen listaan, niin siinä on, voidaan laittaa Savonlinnan kanssa, Kerigolfin kanssa ollaan oltu jo useampi vuosi yhteistyössä. Tampereelle ollaan tekemässä uutta kenttää. Se ei tule ratkaisemaan Tampereen niin kuin sitä alueellista ongelmaa, että siellähän on kysyntää niin perhanasti, että sinnehän tarvii lisäreikiä muutenkin, mutta siis uusi kenttä ei tule vielä ratkaisemaan, koska sitten taas nykyiseltä Ruotulan kentältä lähtee ainakin nyt se niin kuin jotain pois. Että se niin kuin aika tulee näyttää se, että lähteekö kokonaan pois vai jääkö kenties jotain. Optimaalinen tilannehan olisi, että Ruotulaakin jäisi esimerkiksi, niin kuin, kun se on niin lähellä kaupunkiin, siinä olisi range ja olisi vähän tiedäksä 6, 9, 12 reikää. Mitä se ikinä voikaan olla? Että mitä nämä tulevaisuuden tilavaatimukset siinä alueella sitten on? Että nythän siinä aletaan niin kuin tulee ratikkaa ja tulee asuinaluetta, mutta kuinka paljon ja minkälaisella aikataululla, niin sitten, että jos siellä löytyisikin se, että 25 vuoden väliin, että tähän ei ole vielä tulossa, niin sitten sinne voitaisiin jättää. Mutta se on niin kuin, siis, tämä on tosi mielenkiintoista. Liian aika pitkiä prosesseja. Joo, ihan älyttömän pitkiä. Niin kun tämä Suomen kesä on kuitenkin lyhyt, niin siinä pitää myös pallon olla ilmassakin. Sä et voi vetää kenttää kiinni, se muuten menee konkkaan koko paikkaan. Ja pikkusia parannuksia sieltä täältä tuolta, niin se ei ihan tule. Toisaalta mä näen sen, että tämä niinku sopii mun luonteelle sillä lailla, että jos se olisi niinku hätäisempi luonne, niin en mä olisi varmaan niinku golfia pelannut kovinkaan kauaa. Niin kuitenkin siinä on yhtäläisyys siihen pelaamiseen on myös se, että siinäkin on ihan sama, että sehän on sellaista niin kuin pitkäjänteistä hommaa, että niin kuin kaikki ei tule tapahtumaan nyt tai huomenna tai vai näin, niin siinä pitää olla vähän sellaiset lehmähermot ja niin kuin ehkä se on sellainen tunnistettava asia, mitä mä pystyn niin kuin hyödyntämään molemmissa. Alussa me käytiin läpi sitä, että sulla oli golfissa unelma. Sulla oli tosi aikaisessa vaiheessa se unelma siitä, että sä haluat tulla ammattilaiseksi ja menestyä siinä ja sä menit sitä kohti. Minkälaisia unelmia sulla on tähän kenttäsuunnitteluun, jos ajattelee, että sulla on tosi pitkä kansainvälinen ura ja sä oot nähnyt siellä mielenkiintoisia kenttiä, mielenkiintoisia klubitaloja ja fasiliteetteja, niin mitä sä unelmoit tässä kenttäsuunnittelussa? Minkälaisia kenttiä sä haluaisit päästä tekemään? Se yksi unelma, mitä siihen niin kun tuli heti alussa, oli se, että pääsee tekemään yhden projektin alusta loppuun asti. Että se niin kuin uusi kenttä. Että se ei ole se, että jos kuvitellaan, että se Lauttasaaren kenttä olisi ollut tuossa, että nyt päästäisiin niin kuin bunkkerin paikat vaihtaa. Se ei ole se unelma. Sehän voisi olla, että se niin kuin unelma olisi se, että sinne Lauttasaareen tulisi kenttä ja pääsi tekemään sen, mutta se siis ihan konkreettisesti se, että pääsee olemaan uudessa projektista alussa loppuun asti. Nythän ollaan suunnitteluvaiheessa esimerkiksi siellä Tampereella, että niin kuin vielä on siis todella pitkä matka siihen, että siellä niin kuin lyödään se avauslyönti, mutta se on mahdollista ja sen unelman perässä me ollaan. Ja täällä käsi pystyy, kun sen avauslyö, niin tulee aikanaan vetää. Niin sulla ei ole sakset, niin sulla on driveri kädessä. Mulla on driveri. Kyllä sillä jonkinnäköistä saadaan. Se on paha. Se ykkösreikka on itse asiassa se on haastava. No, slaitsi täytyy korjata. Otetaan yhteislähtönä, sä voit lähteä jotain helpolla. Joo, ja scram. Joo. Mikko, nyt on niin paljon noita legendaarisia kenttiä ja mailat on kehittynyt ja
pikkusen on ihmisikin kehittynyt. Lyödään pitemmälle ja pitemmälle, niin siellä alkaa kohta tulee par nelosista par kolmosia ja par vitosta alkaa olemaan semmoisia, että kakkosella helposti päälle iikelle ja korttiin. Niin mihin sä näet, mihin tuo niin kuin tulevaisuuden kenttäsuunnittelu on menossa? Pitääkö sitä vaikeintaa sitä kenttää vai saako niihin mitenkään pituutta lisää? No siis pituuttahan me ei, sehän loppuu jossain vaiheessa ihan niin kuin väistämättä. Mutta siis onhan siihen yritetty reagoida tulevaisuudessa siihen, että pallostahan on tarkoitus tehdä lyhyempi. Pallon kehitys on niin kuin lähtenyt hanskasta tässä niin kuin meidän peliuran aikana. Eli pallo menee huomattavasti pidemmälle, paljon vähemmällä kierteellä, mitä se esimerkiksi 30 vuotta sitten. Et viimeisen 20 vuoden aikana se on vuosi vuodelta mennyt koko ajan eteenpäin ja nyt on tullut sellainen kipuraja vastaan, millä sitä yritetään hillitä ja on tarkoitus, että muutaman vuoden päästä pallo, eka se tulee kilpapelaajille, se, että ammattilaiset joutuu pelaamaan eri pallolla ja sitten jokunen vuosi sen jälkeen sitten on tarkoitus, että kaikki niin kuin harrastajat myös pelaa sitten niin kuin lyhyemmälle lentävällä pallolla ja se, että tuleeko se onnistumaan, se on vielä aika pitkän niin kuin tikun päässä. Sitten jos kenttiä, niin kuin, sehän huolettaa kaikki, että pitääkö näitä niin kuin uusia bokseja ja greenejä siirtää, että tehdään vaan pidempiä ja pidempiä. Ei se, niin kuin, sehän ei voi jatkua näin, että se on ihan selvä. Niin sitten, niin, jos puhutaan ihan sit kilpapelaajan haastamisesta, harrastajia ei meidän tarvitse niinku puuttua Ari sun peliin, jääkö kentät nyt lyhyesti? Ei jää. Niin se kilpapelaaja, niin ne keinot pitää löytää jollain muulla, niin kuin nämä kilpakentillä, että se haastaa muulla kuin pituudella. Että jos joku haluaa lyödä se 300 metriä joka kerta, niin kuin sillä kuskilla, niin laitetaan 300 metrin päähän sellainen, että se ei halua lyödä siihen. Ja niin kuin aletaan haastaa eri lailla. Ja niin kuin myös kilpapelaajat on peräänkuuluttanut sellaisia kenttiä, missä niin kuin se haastettaisiin sillä kapeudella ja kovilla greeneillä. Että sä et pysty tulemaan niin kuin greenille esimerkiksi 60 metristä. Sä haluat olla 110 metrissä ihan sen takia, että saat siihen niin paljon paremman pidon siihen lyöntiin kuin 60. Että greenin pinnat ja niin kuin, muotoilu siellä niin kuin greenin alueella niin kuin haastaa sitä. Että siinä on paljon muita keinoja, mutta niin kuin viittasit siihen, että monet kentät tekee niitä muutoksia, niin kuin esimerkiksi Old Course St. Andrewsissa tekee nyt tällä hetkellä. Niin niillä alkoi remonttit siellä ja ne pidentää sitä, mutta pitää muistaa, että tuossa meni todella monta vuosikymmentä, kun St. Andrewsin Old Coursella, niin se pidentyi tyyliin 50 metrillä. Nyt siellä on tullut, niin kuin viime aikoina on huomattu, herätty siihen, että on pakko. Mutta eihän golfkenttää ole tarkoitettu sillä lailla, että niin kuin pelaat reiän, menet greenille. Se on tarkoitettu sillä lailla, että sit periaatteessa siitä reijän vierestä sä pystyisit pelaamaan seuraavan lyönnin niin kuin se uutta reikää. Kun nyt esimerkiksi Old Course, niin se on koko ajan mennyt siihen suuntaan, että kun sä pelaat sen reiän loppuun, niin sä siirryt seuraavalle väylälle ja joudut pakittamaan 100 metriä niin kuin sinne tiipaikalle. Että kyllä tämä niin kuin ongelma on, että kyllä tämä niin kuin olisi ollut ihan hyvä herätä niin kuin 30 vuotta sitten, mutta parempi myöhään kuin ei milloinkaan. En mä tiedä, pelataanko me jollain lyhyemmillä mailoilla tai jotain muuta vastaavaa, niin kuin palataanko Persimon puihin. Tuskinpa, koska silloin Ari lopettaa ainakin golf. Joo, silloin loppuu. Jos pitää tipsejä Arille tähän. Mä en ainakaan tunnistanut tuosta, että kahdella päälle par vitonen, niin ei nähnyt kertaakaan sulla. En ole enkä lyömässäkään. Mutta ennen kuin otan Mikolta tipsi mun golfpeliin, niin eikö tämmöistä vastaavaa yritetty olla mailolla? Jotain tehtiin mailolla, ei ole äkkiä ammattilainen kekkas siihen jonkun jutun. Joo, siis pakko siis sen verran kertoa, vuosi tuonne alussa, kun mä siirryin ammattilaiseksi, niin oli sellaisia drivereita, mistä mä sain. Tietynlaiset pelaajat sai niistä enemmän irti. Mähän olin pitkä lyöntinen silloin, kun mä olin niin kuin pari ekaa vuotta. Niin kuin tilastollisesti mä olin niin kuin todella pitkälle lyöjä driverilla nimenomaan. Mutta sitten siellä oli sellainen trampoliiniefekti, mitä mitattiin driverissa, niin se sai jonkun uuden rajan ja sitten ne kiellettiin, mistä mä sain. Niin sitten musta tuli tavallinen kuolevainen.
tietenkin niitä keinoja on ollut olemassa ja nyt varmaan koko ajan mietitään, mutta tulevaisuuden kentät, jos tulee uusia kenttiä, toki niin kun meillä on niin paljon hyviä vanhoja kenttiä joka puolella, että vaikea kuvitella, että niin kuin uudet projektit olisi niin kuin sellaisia, mutta toki me tarvitaan niitä tulevaisuutta varten, mutta jotain keinoja meidän pitää löytää ja varmasti niitä on porukka ratkaisemassa, että mitä niille tehdään. Se yrittää ratkoa tuota meidän pituusongelmaa. Kyllä. Tässä on tosi mielenkiintoista keskustelua ollut. Varmaan meillä tulee aika vähän vastaan, voisi kysyä vaikka kuinka hurjimykkä tunteja tässä, mutta tähän ehkä loppusuoralle, niin kun sä puhuit tuosta jo, että olit ulkona golfissa, sä jätit niin kuin päkin oikeastaan varastoon. Ja nyt löysit uudestaan ja nyt sanoikin tänä kesänä on tullut paljon pelattua ja löytynyt taas se uusi into sieltä golfista, niin mikä siellä tuli mitta täyteen? Mä luulen, että se tuli sitten jollain lailla siitä kilpailemisesta. Että se tuntui itselle se, että mä olin sen niin kuin oman sellaisen sisäisen kilpailijan johonkin niin kuin hukannut tuossa. Niin se varmaan alkoi niin kuin oireilemaan jo peliaikana siinä loppuajassa. Että sen tuli niin kuin monelle todella yllätyksenä, että mä lopetin. Ehkä se tuli vähän itsellekin, mutta se ei ollut missään nimessä hätiköityä se, että mä päätin lopettaa. Mä mietin sitä muutaman kuukauden ja minkä takia mä oon miettinyt näitä asioita, niin sitten mä joudun kelailemaan omassa päässä, että okei. Ja sitten se on ollut ihan hyvä päätös. Mutta sitten menin, niin kun, siitä on aikaa nyt 2018 vuoden lopussa mä pelasin viimeiset kilpailut, niin tämä väli tässä näin niin on ollut aika vaikea niin kuin harrastaa, paitsi tänä vuonna. Jotain tapahtui viime talvena siinä mielessä, että mulla aivot meni eri asentoon ja mä olin niin kuin päässyt siitä sisäisestä kilpailijasta, niin nyt lopullisesti eroa, että mä pystyn mennä harrastamaan golfia, näkee erilaisia asioita siellä kentällä, niin kuin mä sanoin aikaisemmin, että nyt kun mä pelaan tai oon golfkentällä, niin mä näen erilaisia asioita, mitä aikaisemmin. Eli se ei ole enää samaa, mä pystyn nauttimaan siitä ehkä pikkasen laajemmin, ehkä mä sanoisin, että mä oon niin kuin jollain lailla löytänyt sen harrastuksen uudestaan. Ja mä en ole, niin kuin mä vielä haluan palata siihen, että mä en ole golfia nähnyt ikinä työnä. Että mä oon aina nähnyt sen harrastuksena. Ja mä oon sanonutkin sen joskus ääneen, että jos mä sanon joskus tällaisen ääneen, että mä menen nyt työpaikalle tai mä menen töihin, kun mä olin menossa harjoittelemaan tai pelaamaan, niin sitten joku näyttää mulle, että time outti tai nyt olet saanut tarpeeksi, koska ei se ole työtä ihan oikeasti. Et jos joku mulle tulee sanoa, että pitää lähteä duuniin nyt, että mä menen lyömään palloja, niin se ei ole kyllä sitä. Sanoo kuka vaan mitä, mutta tämä on mun mielipide. Siis ihan sama fiilis jääkiekon pelaamista, niin harrastus aina on. Nimenomaan. Se on intohimo. Siitä tulee harrastuksessa, mistä tulee intohimo. Missä tulee niin kuin, siis se, että sit joku maksaa sulle, niin kyllä se Ari on ollut aikamoinen bonus, että joku on maksanut sulle jääkiekon pelaamisesta. Niin ilmaisesti olisi pelannut. En ehkä noin kauan. Niin. Mutta nyt on vaan harrastamista, mutta siellä on Manneruksen Mikko lähetti Golf Gamebookin toimiratti terveisiä, että siintääkö se jossain se seniorituuri? Niin, joo. Siis kyllähän, jos ei nyt ihan joka päivä, niin joka toinen päivä siitä tulee kysymys. Jotain kanavaa. Ja nyt mä en tiedä, mistä se johtuu, eikä sille tarvitse löytää mitään selitystä. Mä oon kauheasti laittanut tänä vuonna golf-aiheisia sosiaalisen median päivityksiä. Ihan vaan sillä, että on niinku, mulla on kauheasti ollut niinku vanhaa tavaraa puhelimessa. Ja mitä mä niillä teen siellä? Niin laitetaan niitä nyt vähän sitten ulos. Ja niin mä oon tehnytkin. Sitten on tullut, niinku, mikä on ihan niinku päivitettyä tavaraa, mikä on otettu tänä vuonna. Niin mä oon tehnyt sitä paljon. Ja mä oon miettinyt, että onko tässä niinku alitajuisesti se, että mä kuitenkin jossain vaiheessa niinku teen se paluu vielä.
Mutta mä pystyn, ollaanhan me niin puhuttu ääneen muutaman kaverin kanssa, että joo, että sitten kun tulee niin kuin tarpeeksi mittariin, niin kyllähän me lähdetään sellaisen poikien reissulle, niin kuin just niiden senioreiden perään tonne noin. Tiedätkö se joku senior open, niin voisi olla sellainen, mihin ne voi siitä mennä ehkä vähän tökkimään, mutta se aika näyttää, siihen on vielä niin pitkä matka. Sieltä kannu kotiin ja sen jälkeen kiertueella. Niin, en tiedä mitä se tulee olemaan, mutta tällä hetkellä siis toivottavasti se jatkuu. Eihän mä voi sitä tietää, että tämähän tuli vain 1 vuosi, mikä niinku, mutta kyllä tunne on se, että mä oon niinku ainakin päässyt takaisin ihastumaan ja rakastumaan peliin. Vaikka ei se nyt ole mihinkään ikinä kadonnut, mutta nyt se on tullut niinku enemmän käsin kosketeltavaksi, kun pystyy pitämään tässä mailaa kädessä. Niin ja nautiskelee vaan, mutta ei numerolappua vierintaa. Ei vielä, mutta no, pidetään nyt puoli vuotta tauko. Tähän vielä ennen kuin lyödään pillipussiin, niin sä oot nähnyt mun pelaavan kumminkin, niin löytyykö jonkinnäköistä neuvoa mun peliin? Joo, mä oon nähnyt sut golfkentällä useasti ja itse asiassa Pekka mainitsi sellaista asiasta, mitä mä en ollut aikaisemmin kuullut, mutta mitä mä oon tehnyt huomaamattani on se, että silloin kun mä oon nähnyt sut maailman varassa, niin mä oon niinku vaivihkaa ihan niinku tiedostamatta kattonut vähän sivuun, että mä en ole itse asiassa ikinä nähnyt, kun sä lyöt. Ei ole halunnut omaksua sun swingiä. Joo, se on tarttuva. Hei, tässä on sika hyvää juustelua ollut. Ihan sika paljon kiitoksia, että tulit vieraaksi ja oli kunnia saada sut tänne meidän Tiedonjäljen podcastiin. Oli iso kunnia olla vieraana, koska mä oon kuunnellut teitä paljon ja teillä on ollut kyllä sellaisia vieraita. Mä ajattelin, että miten ihmeessä mä maun tähän joukkoon. Oikein hieno, jos sujahdit sisään. Ihana kuulla. Kiitoksia Mikko. Kiitos paljon. Olipa mielenkiintoinen kuuleminen. Kylmät väreet menee vieläkin kropassa, kuinka läsnä Mikko oli tässä kohtaamisessa ja kuinka rehellinen se itselleen oli. Toi paineensietokyky, toi valmistautuminen niihin kierroksiin siihen ja sitten toisaalta se reflektio siitä, että sit kun sä et ole parhaimmillaan, niin sä uskalla pitää taukoja ja tehdä sen uuden tulemisen, olla hyvin analyyttinen itselle. Ja sitten samaan aikaan kuitenkin se, että ei ollut yhtään sellaista, että vaikka oli unelmat siitä, että mä haluan olla ammattilainen, mä haluan voittaa, niin se unelma oli positiivinen. Ja se, miten hän vei itseään eteenpäin yksittäisillä kierroksilla tai yksittäisissä turnauksissa tai kauden aikana, niin oli se positiivinen tone of voice. Ja se, että hän puhuu itselleen nätisti. Ja mä niin kuin sytyin niin paljon siihen ajatukseen siitä, että hän pumppasi omia renkaitaan siinä, että no, mä oon maailman paras puttari. Että se niin kuin tietyllä tavalla, että miten hän sai itsensä uskomaan, että hän on vielä parempi. Ja se näkyy siinä tuloskortissa. Joo, ja sanoi jo nuorena, että hän haluaa voittaa meitsäri. Niin kova ei ole ihan tyypillinen suomalainen, että sanoo noin isosti ääneen, mitä haluaa. Mutta toi, että puhui siitä skeittaamisesta ja sitten lähti tuohon, mitä yhtäläisyyksiä nyt löydettiin mekit. Skeittaaminen, miten oman kehon hallinta tärkeä tuohon golfiin, koska siinähän tulee, niin kuin säkin linksikentillä käynyt, niin siellä on vähän erilaisia kallistuksia eri asennoissa, pitää lyödä hyvällä tasapainolla, niin paljon yhtäläisyyksiä, mutta ja kyllä toi miten Mikko kumminkin sen, että peilistä löytyy aina syyllinen. Et se on hyvän urheilijan merkki mun mielestä, että ei ikinä rupea niin kuin ympärillä olevia ihmisiä tai asioita syyttää, vaan aina katsoo siihen peiliin ja löytää sieltä sitten sen niin kuin ongelman ja lähti käymään vähän Jenkeissä hakemaan vähän uusia ideoita peliinsä ja sieltä tuli kahta kovempana takaisin. Ja sitten kyllähän mihin toi golfi nyt on menossa, oli tosi mielenkiintoista toi golfkenttien suunnittelu. Mitä pieniä se tehdään haasteellissa tietenkin täällä Suomessa, koska pelikausi on aika lyhyt, siinä hirveästi viitti vetää kenttää auki. Mutta sitten myös se pituus nykyään, kuinka pelaajat, pallot, mailat, kaikki on kehittynyt, niin jää vähän. Pitää erilaisia juttuja keksiä siellä, että se kumminkin on golf edelleen vaikeaa. Tai meillähän se on vaikeaa aina, mutta noilla ammattilaisille.
tämä Rauta 7 arvotuskin sieltä selvisi. Ja mä kyllä löysin sieltä heti syyn sunkin peliin ja siihen pelin kulkemattomuuteen. Että ja kun mä paiskon mailoja. Paiskot mailoja ja siellä vähän mailakulma kääntyy. Et muuten kulkissa olisit ihan niin kuin parhaimmillaan. Mä näen sen ja millä tatsilla sä asetut sen pallon taaksekin. Niin Rauta 7 selvitti tämänkin asian. No näköjään. Mutta... Ja päästiin vähän siihen tuloskorttiinkin, mikä sua kiinnosti. No käytiin läpi myös sitä vihkoa, ettei se ihan pelkkä semmoinen, missä katsellaan kivoja kuvia, vaan kyllä siellä niin kuin, mihin se pallo kannattaa ne mitat ja kaikki on siellä. En huomannut kysyä, että saako kiikaria käyttää, mutta kiikaria varmaan ei saa käyttää noissa peleissä, niin siellä löytyy kaikki tarvittava siitä vihosta ja sitten käydään sitä välillä debattia, välillä yhdessä ollaan samaa mieltä kädin kanssa, että minne se kannattaa pallo sijoittaa ja millä mailalla ja onko se Rauta 7 vai Rauta 8. Ja oli ihana kuulla, kuinka hän fanittaa meitä ja kuuntelee myös meidän muita jaksoja. Tämmönen niin kuin maailmantähti. Sä ton nyt muistat kuviin, totta kai, kun sä niitä. Mä omaksuin Mikon ohjeen, että renkaita täytyy pumpata. Omia renkaita joo, pitää nyt varoa, ettei nousu renkaat puhkeet tässä.